Jahas, sitten mennään. Morjesta pöytään kaikille. Tämän päivän vieraana meillä on suomalainen artisti, tosi TV-hahmo ja urheilufani. Sinut tunnetaan pop-musiikin ja elektronisen musiikin elementtien sekoittamisesta. Suomalaisessa musiikkiskenessä olet saanut tunnustusta ainutlaatuisesta soundista ja mukaansa tempaavista sanotuksista. Olet esiintynyt tosi TV:ssä Petolliset nimissä ohjelmassa ja rakentanut vahvan jalansijan suomalaisessa populaarikulttuurissa. Olet tunnettu urheilumies ja kova fanittaja. Tervetuloa Juuso Showhun, Rami Shikeben, Ramses II. Mä en ole varmaan ikinä saanut näin hienoa alustusta oikeasti missään. Näytä kieltä, ei kai nyt ole vähän ruskeiksi mennyt. Ei vaan, mutta kiitos, kiva olla täällä näin. No niin, hei, mahtavaa, että oot täällä meidän kanssa. Ennen kuin lähdetään mihinkään, niin kerrotko ihan omin sanoin, kuka on Ramses II? No, Ramses II on mun ja mun hyvän ystävän Santun luoma hahmo, kuka vähän aikaa sitten vielä haaveili pop-taivaalle noususta ja jollain tavalla myös toteutti ne haaveet sitten muutama vuosi takaperin, eli siis se on mun artisti minäni ja Ramses on tällainen samalla tommoinen vähän ehkä myyttinen hahmo, mutta samalla toivoisi olevansa semmoinen helposti lähestyttävä kansanmies, jolle saa kyllä tulla juttelee ja kyselee. No sä oot ihan selvästi helposti lähestyttävä äijä. Heti lähti juttu luistaan, me ollaan täällä kuvailemassa ja mä kuulin, että oot lomalla Maltalla ensimmäistä kertaa. Miltä tää meidän pikkukivi maistuu? Pikkukivet on aina herkullisia. Ei, Malta on ollut kyllä siis tosi positiivinen yllätys, että kyllä tästä tämmöinen pieni semmoinen paheiden saarifiilis tulee, mutta sitten samalla ihan rehellisyyden nimissä pakko sanoa, että hirmu kaunis paikka ja niin kuin mielettömän niin kuin historiallinen ja magee, että on niin kuin tosi niin kuin positiivinen yllätys, että ehkä mun niin kuin semmoinen kuva oli vaan sellaisesta teinien bilehelvetistä, niin ei sekään nyt ehkä ihan niin kuin suorilta osu, että kyllä siitä tässä on niin kuin paljon niin kuin historiallista ja mageeta nähtävää. Mä voin tälleen paljastaa, että mä oon tämmöinen salainen fantasiafani ja mä sain mun ystävältäni kuulla, että täällä on ne portaat, missä muuan Ned Starkin pää on vedetty veke Game of Thrones -nimisessä sarjassa. Se pitää käydä kyllä vielä kokemassa, kun kerran tälle pienelle kivelle ollaan tultu. No sullahan on tossa vielä muutama päivä aikaa. Kannattaa ehdottomasti käydä kattoon. Olen itsekin ollut paikalla ja se kyllä semmoisia eriäviä mielipiteitä muistuttaa sydämessäni, että vaikka vääryys Nedille kävi, niin kyllä se on mukava siellä käydä. Se oli aika järkyttävää, sanotaan näin, silloin kun se ensimmäistä kertaa katsoi, mutta ehkä nyt niin kuin, mä oon jo pikkuhiljaa päässyt siitä yli ja mä voin pikkasen silleen niin kuin hikihatussa sinne mennä katsomaan, missä tämä tragedia tapahtuu. Joo, että ei tule ihan itku silmään, että voi käydä katsomaan kyllä. Ehkä. Voin ottaa selfien sitten siellä. Sitten ennen kuin lähdetään tuohon sun megahitti Villieläimeen, mistä varmaan moni on kuullut, niin mites ennen sitä, mitä niin kuin musiikin saralla tuli tehtyä, mitä tuli elämässä duunailtua sitä ennen? Mä olin aika tommonen, niin kuin on edelleenkin, aika toinen peruskallion kasvatti, että musiikki on aina ollut iso osa mun elämää. Toki fakta on se, että se ennen villieläintä ja villieläimen jälkeen, niin se muuttui huomattavasti ammattimaisemmaksi heti se musan tekeminen, kun sai. Se on aika raadollista puuhaa, että ilman hittibiisiä niin ei keikkoja tuu. Sitten yksi hittibiisi, niin ympäri Suomea soitellaan, että tuutko laulaa. Ja se on mä olin aika Kallion heppu, asuttiin mun kämpiksen Santun kanssa, jonka kanssa tätä Ramsesta tosiaan ollaan aina duunattu, niin asuttiin sellaisessa kaksiossa ja siellä itse asiassa tämän kyseisen kaksion nurkassa sohvadyytyynyillä dempattiin seiniä ja äänitettiin villieläimet. Ehkä siinä se rouhea soundi siitä biisistä tulee, että se on, että ei todellakaan ollut mitään ammattistudioita tai muuta, että oli vaan meidän visiot ja kyllähän se sitten aika paljon meidätkin yllätti, että se noin niin kuin hyvin kansalle upposi, että en mä oikeastaan ikinä olisi arvellut, että haaveena oli se, että sitä voisi tehdä niin kuin enemmän tai vähemmän työkseensä, mutta mistä olisi ikinä arvellut, että biisistä tulee Suomen 3. kuunnelluin yhtenä vuotena. Niin. Ja mä voin pohjustaa vähän, jos joku sattuu, eikä muka tiedä mikä villieläin on, niin siitähän tuli ikoninen biisi. Oli tosi iso osa Suomen 2022 jääkiekkojoukkuetta myös, jossa se toimi
vähän kuin epävirallisena tunnuslauseena. Se löi läpi ihan täysin, laittoi kaikilta jalat alta. Ja siinä oli ihan selvä kuva siitä, mitä ne leijonat on. Nehän on villieläimiä. Mä halusin kysyä sitä, että missä vaiheessa sä aloit tajuun, että tästä tulee iso juttu? No, se kävi silleen vähän portaittain, että olisiko se nyt, mä en ihan tarkkoja kuukausia muista, mutta jotain semmoista niin lopputalvea, tammi-helmikuussa, ja synkintä talvea, mä istuin siinä mun työpaikan shiftibisseen, eli niin sanottua duunin jälkeistä kaljaa juon siinä, ja sitten tuli ensimmäinen viesti Vaasasta, joka oli todella random. Mutta siellä niin tämmöinen opiskelijajärjestö oli ottanut sen, ja ne oli vaan, että Ramses, me rakastetaan sun musaa ja tätä villieläintä, että se on meille niin iso biisi. Sitten mä oon se, että no makeeta, että se on tuonne niin Pohjanmaalle asti päätynyt jotenkin niin tälle ihan orgaanisesti. Niin siitä tuli sellainen, että tämä voi jopa niin kuin tälleen pikkuhiljaa nousta ihan tällaiseksi joskus kulttiklassikoksi, josko voisi sanoa. Mutta niitä viestejä alkoi tulla niin paljon enemmän. Niitä alkoi tulla hiihtokeskuksista, leviltä, just tällaisia. Ja, että kuulemma kaikki pyytää villieläiniltä, kaikki DJ:ltä. Ja DJ:t oli vielä vähän, että mikä biisi en ole kuullut. Ja sitten se silleen niin kuin portaittain nousi siinä. Mutta kyllä se, niin kuin, sit se ehkä se selkein sellainen, mistä mä sen niin kuin tajusin oli, kun mä pyysin mun ex-jääkiekkoilijaystävääni, joka tunsi näitä pelaajia, niin laittaa tekstiviesti. Yritin, että voisitko tehdä vähän myyräntyötä, että laitat, että totta kai mä voin, ja että laittoi sitten tekstarin Granlundin Mikelle, että tässä on teille hyvä koppibiisi, ja sieltä tuli vastaus takaisin, että sä oot myöhässä, että tää on jo meidän koppibiisi. Niin se oli ehkä semmoinen ensimmäinen, että niinku mulla niinku tuli sellainen tietynlainen palanen kurkkuun, että helvetti, jos nämä ukot voittaa tämän, niin mähän saatan olla laulamassa sitä biisiä siellä oikeasti. Et siinä kohtaa sen tajus, niin se oli kyllä sitten. Ja sitten kanssa niin kuin näinä samoina hetkinä oli mun mielestä just vappua ja tällaista, niin sitä tuli aika neuroottiseksi sen niin kuin Spotify for Artist softan kanssa, missä sä näet esimerkiksi, että kuinka monta ihmistä sitä kuuntelee tällä hetkellä, niin sen kanssa tuli aika neuroottiset sitä katsoa, että aluksi oli aina silleen, että kuuntelee 3 ihmistä tällä hetkellä. Sitten se muuttui, että kuuntelee 15, ja mä olin jo silloinkin semmoinen ajatus, että varmaan niin kuin 15 ihmistä täällä niin kuin, tälläkin hetkellä kuuntelee villieläintä, ja sitten kun mä pääsin sinne kultajuhlaan lopulta laulaan, niin tämä mun kaverituottaja Santtu näyttää, että katsos kuinka monesta kuuntelisi, taas on 1200 ihmistä, jotka sitten kuunteli sillä hetkellä, niin se oli kyllä aikamoinen kevät ja kesä. No sä tuossa sanoitkin, että olit vähän niin kuin pelaajien kanssa yhteydessä, ja kuten aiemmin sanoin, että oot iso urheilumies, niin mites tolleen urheilufanaatikona, että yhtäkkiä ootkin MM-kultajoukkueen kanssa, kun he päätyivät voittaan, laulamassa torilla, varmasti utopinen fiilis. On siis. Mitä tuli, niin tuliko oltua paljon sitten lopulta pelaajien kanssa, joukkueen johdon kanssa yhteyksissä? Kyllä me se ilta ihan bailattiin rauhallisesti tietysti ja siististi, mutta bailailtiin pelaajien kanssa ja silloin tällöin jos tapaan, että en ole kuitenkaan silleen niin kuin mitenkään suuresti ehkä ystävystynyt kenenkään kanssa, mutta jos näen, niin totta kai aina on upeat muistot ja se on kivaa jakaa ja siis olihan se, kun me oltiin siellä backstagella, niin se jotenkin siitä joukkueesta aisti sen, että miten hyvä henki siinä on, että siihen oli hirveän helppo tulla, että siinä oli Heiskasen Miro ja Esa Lindel, jotka olisiko ollut tyttöystävänsä kanssa siinä, ja mä sitten menin semmoisena unelmapöykön kysyä, että voisiko mä saada ehkä yhteiskuvan, niin sitten äijät oli, että joo hei mekin halutaan kyllä. Niin sitten tuli just sellainen, että vitsi, nämä on niinku hauskaa porukkaa, ja että eipä ihme, että tuollaisella niinku meiningillä voitetaan, että totta kai pitää osata varmaan jääkiekkoakin vähän pelata, mutta pelkällä hyvällä hengellä ei voita, mutta kyllä se on varmaan aika tärkeä kuitenkin, että siellä on ihmisillä semmoinen niin mieluummin semmoinen onnistuva ilmapiirin mahdollisuus, kun sellainen, että pelätään epäonnistumisia. Tämähän on aika sellainen jotenkin mun mielestä se, jotain tapahtui tuossa jossain 2000-luvulla, kun ennen me aina pelättiin jotenkin jääkiekossa vaan sitä tappioa ja jotenkin, että sieltä se tulee se Ruotsi tai Kanada kuitenkin ja unelmat on romuna, niin musta tuntuu, että jos näinä aikoina se vähän niin kuin nimenomaan kääntyy, että nämä kaikki muut on, että ei hemmetti, meillä on NR-jäjiä, mutta näähän tulee kuitenkin ja vietän koko homman. Tai silleen, että joku tämmöinen ilmapiirikysymys siinä on myös pakko olla, mikä siihen vaikuttaa, mutta joo, itse siihen kysymykseen, niin olihan se
olihan se todella absurdi tunne monella tavalla, että sä näet niitä, tiedätkö, niitä pelaajia, joita sä oot ihan lapsesta asti katsonut jostain telkkarista. Samalla sä näet myös, että sinne tuli Halo Helsingin Elli ja pojat, sinne tuli omalla Helsinki Limon kyydityksellä ja sitten siellä on Paula Vesalaa ja muita, että niinku ihan myös ton niinku musamaailman kärkinimiä. Ja sitten me oltiin niinku koko eilinen päivä oltu silleen, että kenen mutsi voi lainaa autoa, että me päästään Tampereelle, että kun meillä ei oikein kellään siinä ollut mitään ratkaisuja tähän näin, niin kyllä se oli hauskaa. Se oli noiden Halo Helsingin tyyppien kanssa, mä oon siis ollut samalla yläasteella aikana ja soitettiin vielä samassa bändissä, tekivät ihan järkevän ratkaisun varmaan, että solisti vaihtui kyllä Elliin. Sitten perustettiin Halo Helsingin, näköjään on ihan hyvin pyyhkinyt. Mutta älä ittees alas. En lyö, mutta siis että kaikella on tarkoituksessa. Miettii sitä, että miten hieno hetki se on jotenkin nähdään vanhat luokkakaverit ja olla silleen, että ympäri mennään yhteen tulla. Tämä oli varmaan, ei ainakaan ensimmäinen kultajuhla, missä Halo Helsinki oli laulanut, mutta mulle se oli ensimmäinen ja jotenkin se oli hieno hetki, että heille tällaiset monen 10 000 yleisöt oli jo ollut ihan arkipäivää pitkään, mutta mä pääsin sen sitten kokemaan niin kuin ekaa kertaa, niin oli se upea fiilis. Joo, ja sä tuosta sanoitkin kanssa, että sä olit siellä poikien kanssa kysynyt, että saisiko ottaa kuvaa, ja sehän käykin sitten, että mehän halutaan se kuva sun kanssa, eikä että sä haluat heidän kanssa, niin teoriassaan sä oot ollut osa sitä MM-joukkueen voittoa, ja sä oot mun mielestä ainakin kultamitalisti myös. No, mä ehkä haluan just silleen, että totta kai, niin kuin mä sanoin, niin kiekkoa pitää osaa pelata varmaan, että mä oon aina ollut fanaattinen kiekon kattoja, ja se tuntuu totta kai hirveän hivelevältä niin kuin itsetunnolle, että just Leijonat ottaa sen niin kuin mun biisin niin kuin omakseen, ja ehkä mä muotoilisin sen mieluummin niin kuin näin, että aina jos biisi saa isomman merkityksen, että mä oon esimerkiksi sen ensimmäisen kesän aikana mä oon kuullut, että joku oli laittoi viestiä, että auttoi mun synnytyksessä. Niin tää on vähän mun mielestä verrattavissa siihen, että synnyttäminen käsittääkseni aika rankkaa puuhaa, ja jos oikeasti mun biisi on voinut auttaa siinä tilanteessa, niin kyllähän se niinku, se luo isomman merkityksen samalla tavalla kuin tuossa tilanteessa, että sieltä tuli niinku Jalosen Jukkaa ja Lehtisen Jere, ja Lehtisen Jere sanoi, että mä en mitään tällaista niinku, mä en mitään tällaista poppia ikinä normaalisti kuuntele, että mä oon heavy miehiä, mutta tää on kyllä upea biisi. Ja sitten kerroin vielä Lehtiselle, että voi kuule, niin mekin ollaan heavy miehiä nuoruudessa oltu. Lehtinen kävi siellä sitten Tampereen Ilonassa vielä pyytämässä. Kaiken sen popin keskellä se kävi pyytää Pantera Walkin. Tuolta DJltä, niin siitä tuli silleen hauska fiilis, mutta joo, kyllä se on mulle hemmetin iso asia, että on se sitten jääkiekkoa tai joku vielä tämmöinen isompi kuin, että synnytyksessä, tai on esimerkiksi kuullut jotain tragedioita, että perheessä on joku vaikka todella läheinen ihminen kuollut tai sairastunut, ja tämäkin on niinku yhdistänyt perhettä, niin nämä kaikki niinku menee mulla tietyllä tapaa, vaikka sitten kokemuksena tietty tämä kultajuhla oli ihan omalla levelillä, mutta sitten niinku ajatuksena, että nämä kaikki menee kuitenkin samalle levelille sen kanssa, että jos kykenee tekemään biisin, mikä saa vielä lisää merkitystä kuin vaan, että se on biisi, niin se on mun mielestä yksi arvokkaimpia asioita, mitä sä voit musalla saavuttaa ikinä. Ennen kuin otetaan vielä semmoinen iso, syvä hyppäys tonne urheiluun, niin mä haluaisin vähän kysyä siitä, että se vuosi, tämä 2022, varmasti ihan uskomaton, että miten se vuosi meni, pysyykö lapaset kädessä, mitkä oli ne oudoimmat ja siisteimmät asiat siinä hommassa, että oliko mitään semmoista, mikä yllätti sut artistinakin jo sen näkyvyyden jälkeen, mitä olit saanut? No kyllä, se näkyvyys oli ihan ensinnäkin se, että tajus sen, että sen jälkeen kun siellä oli siellä kultajuhlassa laulanut, niin me mentiin sieltä vielä sinne oheiseen siipiravintolaan, missä nämä Leijonat oli juhlimassa, ja kun mä nousin sieltä autosta, niin siinä oli heti jotain teinien porukkaa, jotka olivat, että anteeksi Ramses, voidaanko me saada yhteiskuva, ja sitten mä olin silleen, että okei. Ja sitten kun se niinku oli tätä koko sen kesän, että kaikki oli, että ei yhteiskuva ja näin, niin kyllä se kokonaan niinku löi jällikällä, mutta sitten toisaalta, kun en mä ole ikinä sitä niinku julkisuuden, että julkisuus on semmoinen välttämätön pakko, mitä pitää osata hallita kyllä, koska se auttaa niinku myös levyjen ja biisien kuunteluun, mutta se ei ollut mulle pääasia, niin mä yritän ottaa sen sille aika nöyrin tavoin, mutta kyllä mä sen suoraan sanon, että osaa se olla raskasta kanssa välillä, että ihmiset tuijottelemaan, aika tunnistettavan näköinen kaveri
Plus sitten, että just kans se, että sä tajuut sen, että kaikilla on joku mielipide susta, ei ne välttämättä ole kaikki aina hyviä, niin se on aika silleen, että se vaatii. Mutta ehkä toinen, mikä siinä niinku yllätti, että kun mä olin koko elämäni haaveillut siitä, että saisi keikkailla työksensä, ja edelleenkin se on mun unelma-ammatti ja hemmetin siistiä, mutta kyllä mä sen nyt on niinku tajunnut, että kyllä se työstä käy. Kyllä se niinku ihan oikeasti, että kun sulle lyödään koko kesän ajaksi niinku perjantai, lauantai, yleensä sunnuntaikin, kiertät ympäri Suomea, noita kilometrejä tulee mukaan, niin vaikka sitä oli aina niin kuin jotenkin romantisoinut, että toi on varmaan niin rentoa ja sitten otat vähän bäkkärillä prenkkuun ja sitten seuraavaan kohteeseen, niin kyllä se ihan oikeasti kans on aika rankkaa. Että että kyllä siinä niin kuin sai välillä puhallella ja olla silleen, että näkyykö tälle loppuun niin kuin missään vaiheessa. Ja kyllähän nytkin keikat on sitten laantunut, että niinhän se menee. Ja on ollut mulle ihan hyvä, koska mä haluan niin kuin rauhassa miettiä, että millä tavalla tullaan uudestaan musiikillisesti. Että mä en koe, että mulla on kiire. Mä oon saavuttanut niin monen unelmani jo tämän niin kuin musan saralla. Mä en koe, että mulla on hirveä kiire saada niin kuin jotain uutta, vaan mä haluan, että se biisi, millä tullaan sitten NS, ei voi sanoa comebackista, kun koko ajan tässä keikkaa tehdään ja näin, mutta niin kuin, että tullaan, niin kuin mä toivon, että me ollaan muutama biisi Villieläimen jälkeen julkaistu, mutta että nyt niin kuin me ollaan oikeasti tarkoituksellakin mietitty, että se seuraava styke pitää olla sellainen, että jotenkin, että varmasti jotain semmoista samaa, mitä niin kuin Villieläimessä, että pysytään siellä niin sanotusti rootseilla, mutta että se tuntuu silleen oikealta ennen kaikkea itsellensä duunaa ja siitä on kyllä kiitollinen sekä Lafkalle että kaikille niin kuin lähimmäisille, että ne on niin kuin samalla levelillä munkaan, että ei niin kuin pusketa, että nyt vaan laitat jonkun ulos, vaan halutaan yhdessä, että se on sellainen. Niin kuin. Mites tämä yhteistyö ton JVGn kanssa, tämä löylyä lisää? Oliko siinäkin vähän jotain semmoista ideaa, että jos pääsis taas vähän johonkin niin jääkiekkohommiin kiinni? No se ihan ensimmäistä kertaa toi niin kuin idea tuli meidän AR:ltä, että no lähtisikö voi JVG, ja sitten me naurettiin. Että se on ihan kiva ajatus, että me lähdetään niille kaikista ylimmille lauteille noin niin kuin heti, mutta onnistuukohan toi nyt sittenkään, niin, mutta kyllä se vaan sitten, että mä juttelin yhden mun kaverin kanssa, joka on heidän Lafkallansa töissä, ja mä olisin, että haluaisit sä ehdottaa tätä vaikka Galikselle tai näin, ja että mä voin kyllä sitten soittaa, ja sitten se sanoi, että joo, että Kalis haluaa mielellään kuulla tämän vision, että mikä olisi, että sitten mä lähetin biisin, ja se änkyttävän puhelun soitin, missä kerroin just sitten, että ajateltiin, että mikä se sen parempi, kun meillä on vähän tämmöinen yhteinen tarina, vähän samanlainen, että se nousi sen kultajuhlan kanssa teillä, että olisi, kun biisin nimi on Löylyä lisää, niin että saataisiin sieltä kaikista korkeimmilta lauteilta se NS-fiitti, niin sehän olisi maailman hienointa, ja tähän Galis mulle vastasi, että mitä äijällä on mennyt? Joka oli mun mielestä hieno hetki, että jotenkin sitten tajus, että toinen on niinku aika lepposa kaveri, että ei mun tarvitse niinku jännittää tässä, mitä se sanoi. Että se oli oikeasti kiinnostunut sen mielestä, että se on niinku, ja että jos biisi on hyvä, niin lähdetään messiin. Ja sitten sieltä tuli mun mielestä parin viikon päästä tuli sitten vaan, että tää on bangeri, me ollaan mukana. Niin sitten kyllä siinä sai sitten vähän tuuletta, koska totta kai JVGtä on aina arvostanut hemmetin korkealle siinä, mitä he ovat niinku tuolla omalla panoksellansa tähän musamaailmaan luonut, niin se on aika poikkeuksellista. Kyllä, ja kyllähän tämäkin biisihän pärjäs kuitenkin tosi hyvin. Ei mennyt ehkä ihan niin isoksi, mitä nämä JVGn aiemmat ja sun aiemmat biisit, mutta tosi hyvää tulosta tuli silti. Joo, se on itsekin ajattelen, että totta kai sitä toivoa, että jokainen biisi on vähintään se tuplaplatinan, mutta että sitten voi ajatella, että biisillä on myös muitakin arvoja kuin pelkästään se, että paljon sitä kuunnellaan ihan silleen suorasti, että sitä voi ajatella, että se on toisella tavalla hyvä biisi. Ja sitten ehkä mä haluan aina kuitenkin laittaa johonkin realiteetteihin, että mä muistan silloin, kun Villieläin vetäisi 100 000 striimin yli, niin me oltiin molemmat mun tuottajan kanssa silleen, että mitä mä en ikinä kuvitellut, että me tehtäisiin oikeasti yhtäkään biisiä, mikä striimaisi yli 100 000. Ja sitten parhaana päivänä se taisi striimata päivässä yli 100 000 kertaa, niin sitten siinä on silleen, että jos sitten niinku tämän Villieläin huuman jälkeen tuleva biisi onkin sitten vaan kultabiisi, niin sitten silleen, joka on siis Suomessa 2 miljoonaa striimiä, ja hyvää vauhtia kohti sitä platinaakin menee, mutta niin, että jotenkin silleen, että voi olla myös armollinen itselleen sen suhteen. Totta kai siinä on aina ihan jäätävän kovat mahdollisuudet, kun sä saat tollaisen artistin kuin JVG siihen viereen, ja sä tietysti toivoisit, että se olisi kärjessä seuraavat 10 kuukautta se biisi, mutta nyt ei Löylyä lissäällä käydä silleen.
on se silti mun mielestä hyvä biisi, oli ennen kaikkea siihen tosi tärkeä, että saatiin ns. Se toinen, semmoinen sanotaanko semmoinen ralli keikalle, joka on niin kuin, kyllä kuitenkin keikoilla on kaikista kivointa tarjota ihmisille silleen, että mä ymmärrän sen, että välillä ihmiset, kun on pikku hiprakassa jossain, niin ei ne halua välttämättä kuunnella uusia teoksia, vaan ne haluaa sen villieläimen ja sitten jotain biisejä, mihin ne voi joraa, ja se on ihan ymmärrettävää, niin toi oli silleen niin kuin keikkasettiin tosi tärkeä saada itse, että sen takia just, että toi on varmasti helpottanut just toissa, että kun lähdet keikkailemaan isommille venuille ja muita, niin on sitten vähän sitä jotain, mihin voi aina luottaa, että voi vetää yrittää niitä omia lempibiisejä, sieltä ujuttaa vähän, Kyllä. Mutta eihän se aina mene silleen, että kaikki niistä sun omista lempibiiseistä ei tykkää. missään nimessä. Ja J. Karjalainen mun mielestä jossain haastattelussa sanoi hienosti, että jos mä olisin yleisöä kuunnellut, niin mä laulaisin vieläkin jossain bubin nurkassa 3 cowboyta. Sanoi jotenkin hauskasti, että jotenkin mun mielestä se oli joku Teoston tekemä haastattelu tai tällainen hänelle. Se sanoi, että eihän yleisö sitä välttämättä tajua, että he tarvitsevat uusia biisejä, että se on sen artistin tehtävä tehdä sen verran hyviä biisejä, että ne yleensä on siellä, no okei, että no joo, että tää on nyt ihan hyvä ja että totta kai villieläimestä saa sitä, niin kuin, ja mäkin olen osani saanut siitä, saat vaan yhden hitin ihme, etkä tuu koskaan tekee mitään merkittävää ton jälkeen, mutta se on silleen, että antaa ihmiset puhua ja antaa ihmiset luo tällaisia odotuksia, niin sitten mä voin vaan niin kuin peukut pystyisi ajatella, että no mä ainakin voin ylittää itteni vielä tässä näin, että ettei tarvitse silleen, ja kyräilijöitä on aina, että siihen kannattaa tottua mun mielestä, se on ihan sama mikä se on. Mitä sä teet, niin se kertoo siitä, että kun siellä sun TikTok-videoissa on sitä, että hirveätä paskaa, että ilman sitä, että siellä ei ole yhtäkään tollasta videoa, tollasta kommenttia, niin se tarkoittaa, että ei se ole noussut se vielä niinku, ainakaan niinku koko kansalle hirveän isoksi se biisi. Et mun mielestä olisiko niinku Chiikka aika hyvä esimerkki siitä, että tuntuu, että hän oli niinku jotenkin monissa piireissä silleen jotenkin herätti niinku jopa semmoista niinku inhoa, mutta jotenkin kummasti hän on silti koko Suomen aivan pystyyn isoimpia artisteja. Et sitä tulee niin kuin molemmista suunnista aina sitten, ja sitten kun on äänekäs vihaajaporukka, niin se tarkoittaa, että sulla varmaan on niitä äänekkäitä puolellakin olijoita jonkun verran. Sehän se. Ennen kuin lähdetään keskustelemaan vähän lähemmän tuosta urheilusta ja fanituksesta, niin halusin vielä kysyä, että tuon villieläimen supermenestyksen jälkeen, niin mitä sä tunnut, että niin sä opit esimerkiksi sen jälkeen, tai minkälaisia vaikutteita sulla oli siihen niin artistina tai yksityishenkilönä, se menestys siitä biisistä? Niin, no paljon mä oon vaan oikeastaan niin kuin koko tämän niin kuin musa-alan oppinut vähän silleen pikatahtiin, että mulle täällä on siis, ja tää ei ole mitenkään sellaista uhriutumista, mutta mulla oli semmoinen aika pikaoppimäärä tämän kanssa, että mulla ei ole sille sparrattu NS-levyyhtiön artistiksi, vaan että tämä menestys tuli ja sitten sinne vaan hypättiin niin kuin sinne niin kuin vähän niin kuin syvään päähän. Niin mä oon niin oikeastaan koko tämän alan oppinut sille aika siinä niin kuin nopeasti, mutta sitten kans ehkä jos sille positiivisessa mielessä haluaa sanoa, niin että ei aina elämässä ei ole ollut myöskään helppoja vaiheita itsellä, että on ollut taloudellisia huolia, on ollut vaikka minkälaisia sille vähän sellaista, että hakenut paikkaa, että tuleeko tämä musahomma lähteä vai myyks mä kaljaa koko elämäni jossain baarityössä, mikä ei kuitenkaan ole läheskään mun niin kuin unelma. Että semmoista tietynlaista nöyryyttä ja kiitollisuutta kyllä kanssa oppinut siitä, että kannattaa varoa mitä unelmoi, että sieltä saattaa tulla ihan hyvä potti sitten, jos välillä kun jaksaa vaan unelmoida ennen kaikkea tähän hommiin niiden unelmien eteen, ja se on ehkä tärkein pointti, että tekee sit hommia, jos sä tykkäät siitä. Että hirveän usein nykypäivän elämässäni korostetaan sitä, että paina hommia tai homman eteen, ja se on ihan täysin totta, että töitä kannattaa tehdä, jos sä haluat jotain saavuttaa, niin sä et sitä tule saavuttaa ilman kauheat vaivan näköä, mutta yritä nyt nauttia siitä, että jotenkin jos palaa siihen jääkiekkojoukkueeseen, niin vaikealta se tuntuisi, että sä niinku ajattelet, että tämä on aina ollut ihan perseestä tämä, niinku, että jääkiekko oli viimeksi 10 vuotta sitten kivaa, niin harvoin sä mitään NR-lappuja tuut saamaan silleen, että sellaisella ajatuksella, että se ei niinku nauti siitä, että kannattaa joka hetkestä nauttia, sitä ei ikinä tiedä, että minne se sitten oikeasti vie myöskään.
Eli selvästi on pysynyt nöyryys ja lapaset kädessä, vaikka ihan uskomatonta menestystä ollut. Se on varmasti jonkun toisen arvioitavan, että sitten osa sieltä tulee sanoa mulle, että ihan mulkkujätkä nykyään, että oli paljon kivempi silloin baarimikkona, mutta niin ainakin itse pyrin siihen ja ennen kaikkea ehkä pyrin ainakin siihen, että kans voi kehittyä ihmisenä ja pyrkii ehkä aina siihen, että oot mieluummin parempi ihminen kuin olit eilen, kuin et ainakaan muutut mulkummaksi tai huonommaksi, mutta ehkä se olisi toisten ihmisten niin kuin arvioitavissa kuitenkin, että miten on lapaset pysynyt kädessä. No niin, ei ihan uskomatonta kuulla. Kuulostaa ihan, en voi siis itse asiassa kuvailla minkälainen toi tommonen käyrä on tuossa uralla. Ihan mahtava kuulla sulta, mahtava kuulla, että oot ollut nöyränä ja lapaset pysynyt kädessä. Nyt voitaisiin mennä lähemmin tuohon urheilujuttuihin, koska tiedän, että oot aika kova seuraaja ja fanaattinen äijä, niin mulle tuossa aiemmin kerrottiin, että olet suuri Manchester United-fani. Että mitä mieltä oot tämän kauden joukkueesta? Tää on nyt. Eikö, täällähän on kirjoitusvirhe päässyt käymään. Täällähän piti ollakin Liverpool eikä Manchester United. Joo. Pahoittelut. Että olet kuulemma kuitenkin suuri Liverpool-fani. Joo, kyllä. Siis no mitä mä sanoisin, että suuri, että mulla on hyvin monia ystäviä, jotka on siis silleen, että he katsoo jokaisen pelin kaudella ja että niin kuin itku tulee, jos niin kuin tappio tulee. Et mä en ehkä voisi niin kuin fanaattiseksi itteni siinä mielessä sanoa, koska ihan noin fanaattinen mä en ole, mutta sanotaan, että kyllä se on mulle niin kuin aina ollut tosi iso osa urheilua, että se jonkunnäköinen lempijoukkue olisi hyvä napata ja kyllähän, joo, muuan Sami Hyypiä ja taisi Jari Litmanenkin hetken aikaa pelaa Liverpoolissa joskus, kun mä olin pentu, niin mun mielestä ne nosteli FA-kappia silloin joskus tyyliin, olisiko Ysärin lopulla 2000-luvun alussa, nyt en ole ihan varma, mutta siinä kun Hyypiä pääsi sen pokaalin nostamaan, niin, niin siinä mä ihan kylmän viileästi glory-hanttasin Liverpoolia, enkä hyvin vähän mä tiesin, että aika kuivaa siinä oli seuraavat vuodet sitten, että sieltä taisi se yksi tsemppäri tulla AC Milaniin vastaan, mutta eipä oikein, pitkään odotettiin, mutta joo, nyt voin ylpeydellä sanoa kyllä, että on kyllä, kannustan niin kuin Poolia ja toivon heille menestystä Englannin Valioliigassa. Kyllä mulla niin kuin, mä niin kuin yritän aina niin kuin jostain sarjasta niin kuin vähintäänkin ehkä semmoisen suosikkijoukkueen katsoa, mutta en ehkä niin kuin, en voi sanoa ehkä fani. Että ehkä ainoa, missä mä sanoin, että mä oon niin kuin pidempään seurannut niin kuin Fudiksessa on kyllä Liverpool, mutta esimerkiksi sitten Saksan liigasta mä olin, tää on hauskaa, että mä aloin fiilaamaan Borussia Dortmundia silloin, kun Jürgen Kloppi pelasi valmensi siellä ja mietin aina silloin, että vitsi kun se tulisi Liverpooliin ton niin kuin Borussian jälkeen, että kun tää on niin nätin näköistä tää peli, miten Borussia pelaa, niin mä haluaisin, että ja niin kuin mä sanoin, niin kannattaa varoa, mitä toivoo, että niinhän niitä onnellisia asioita tapahtuu. Mutta joo, on se kiva. Mä muistan nuoruudessa Manchester United, se herätti semmoista pelon sekaista. Mä en ihan lapsena en tajunnut, miten suurta se niinku rivalry on siellä, että en mä ihan sitä tajunnut. Enkä ehkä tajua vieläkään, en mä jaksa olla niin niinku sellainen, että en mä tuolla nyrkitojossa kenenkään Manu-fanien, kaikki saa kannustaa ketä haluaa, mutta siis niinku sanotaan, että se herätti se Sir Alex Fergusonin Manu herätti semmoisia pelonsekaisia tunteita aina, että vaikka joku osasi kertoa tilastoja, että ei ne mitenkään selviä pelejä ikinä nekään ollut siihen aikaan, mutta se tuntuu aina, että Pool on siellä 6.–8. ja Manu on siellä aina kärjessä ja että aina jotenkin silleen, niin kuin, tai ainakin lähellä kärkeä, niin jotenkin ehkä se nyt kuitenkin, vaikka jotenkin tuntuu Pooli kannattajien, että enemmän tuossa Kloppin aikana oli otettavissa kuin tämä yksi mä lasken nämä isot pokaalit, eli yksi Valioliiga ja yksi mestareiden liiga, että siellä olisi melkein 3 mestareiden liigaa ollut, siellä oli vain yksi hirviöjengi rellu vastassa, jota on vähän vaikea sieltä kammeta, mutta enemmän oli otettavissa, mutta siltikin, että kyllä se niinku tuntuu niinku kivalta pitkästä aikaa, että Pool tuntuu niinku isolta, että siinä on niinku hyvä jengi kasassa, että vuodesta toiseen on niinku mahdollisuus, vaikkakin se Manchesterin se vaaleansininen puoli tuntuu vielä vähän jotenkin epäoikeudenmukaiselta. Mä oon usein sanonut Rellusta ja Manchester Citystä, että ne jengit näyttää niinku siltä, kun mä lapsena pelasin FIFAa pleikkarilla ja halusin hankkia vähän pelaajia aina jengiin, niin ne näytti vähän samanlaiselta ne jengit. Niin. Eli voisiko sanoa, että luottoa kuitenkin löytyy tämän kauden Pooliin ja sitten haluaisin tuosta vähän, että minkälaiset näkymät sulla on tuohon Valioliigan voittajaan, minkälaista top 8 vaikka sä näet siellä
Kyllä mä haluan olla sellainen niin kuin positiivinen toive, mä korostan, että mä en todellakaan ole mikään niin kuin, tilastoja seuraava, tiedätkö, että varmasti jos mä haluaisin fiksun vastauksen, niin mun kannattaisi vastaa, että Manchester Cityhän se tietysti vie, mutta kyllä mä tässä haluan niin kuin olla mieluummin Pool-kannattaja ja ajatella, että meillä on hyvä mahdollisuus, ja siis toi Arne Slotin tyyli on mun mielestä, miten pelataan, niin se on niin kuin todella viihdyttävää, että jos mä voin tälleen maalikkona ehkä ajatella, että siinä on tosi paljon samoja piirteitä kuin kloppilaisessa, että se pallo halutaan riistää mieluiten siellä niin kuin vastustajien alueella ja nopeasti, mutta sitten siihen on tuotu sitä vähän semmoista hollantilaista pallonhallintaa mukaan, niin se on hemmetin viihdyttävää katsoa se peli. Ja miksei tuolla jengillä on mahdollisuudet mun mielestä ihan mihin vaan lopulta, että se on ihan mahdollista. Toki se on helvetin vaikeaa jotenkin, että tuntuu siltä, että tämä on vähän tällaista, että pelataan ne ottelut ja lopulta City voittaa. Välillä pisteellä, välillä 2, välillä 10, että se tuntuu välillä siltä, mutta uskotaan siihen, että tämä kaus voisi olla erilainen. Toki Arsuilla on varmasti sanat sanottavana, varsinkin jos ne saa sen keskikentän taikurin Odegaardin sinne takaisin. Totta kai, ja tällä hetkellähän Liverpool on ihan uskomattomalla suorituksella 8 pelin jälkeen 7 voittoa, 1 tappio Valioliigan kärjessä. Kyllä, kävi ottaa se just sitä Nottinghamia vastaan, josta ajatellaan, että eikö se ollut Nottinghamia? Joo, se oli ilkeä kotitappio Nottinghamia vastaan. Ei ollut varmaan Pool-fanit hirveän onnellisia siellä, mutta mä ajattelen silleen, että nämä isot seurat käy nimenomaan häviä vähän niin kuin tuonne niin kuin alemmalle keskikastingelle. Mä nyt ihan varmaan mun mielestä, olisiko Nottingham pelannut kuitenkin ihan okosti tämän kauden. Nyt mä en muista, niin paljon mun seuraus ei riitä. Tällä hetkellä 8 peliä, 3 voittoa, 4 tasuria, 1 tappio. Että siis siellä keskikastissa niin melkein unbeatable toistaiseksi. Että se on vaan, että sehän se on se, minkä joku sanoikin, että pitää tuo unbeatable, että jos sä pelaat koko kauden pelkkiä tasureita, niin sä oot unbeatable, mutta sä tiput sarjasta, että se on sellainen voittamisen kulttuuri. Mutta joo, joka tapauksessa, että mä yritän positiivisesti ajatella, että se on hyvä, että käydään hävinnoille Nottinghamille ja sitten annetaan turpaa Citylle ja ennen kaikkea Manulle tietysti. Sehän on se tärkein, että pahimmat kilpailijat pitää voittaa peleissä, että voi käydä hakemaan sitä nöyryyttä sieltä häviämässä vähän heikommalle joukkueelle. Sitten laitetaan ne vähän tiukemmat äijät ihan nivaskaan, ja sillähän se Valioliiga tulee kotiin sitten. Silleenhän se usein tulee. Toivotaan tietysti, olisi se hienoa ja olisi se toisia poikkeuksellista. Musta tuntuu, mä katselen Arne Slotin haastatteluita ja kaikki, niin jotenkin se on sen näköinen valmentaja ja oloinen valmentaja, mikä sopii tuohon Liverpoolin ajatusmaailmaan jotenkin sellaiseen, että niin, no mä nyt en ole paras sanomaan siitä, että millainen Liverpoolin ajatusmaailma, mutta jotenkin sellaisen niin kuin, semmoinen nöyränoloinen niin kuin kansanmies, vähän niin kuin Kloppo oli aikanaan, jotenkin sen tyylinen, joskin sitä omaa ehkä semmoista hollantilaista arroganssia siihen ehkä mukaan. Mähän olen tuossa eihin just vitsailla yhdelle Manu-fanin kaverille, että taisitte katsoa vaan, että me halutaan se hollantilainen kaljupää ja sitten sai vahingossa väärän kaljupään. Että ei vittu, että mä haluan. Mutta joo, että ei sitä tietenkään tiedä, mutta hirveästi mä toivoisin, olisi se hienoa päästä vähän juhlistaa sitä taas. Että. Mites sitten, totta kai siis Champions League kanssa on käynnissä vähän uusilla jutuilla, niin minkälaista näetkö Liverpoolin menestystä sinne puolelle ollenkaan? Niin, miksei. Kyllähän se mulle sopii sekin. Se on sitten, en mä tiedä, jotenkin musta tuntuu aina, että Champions vaikuttaa hirveästi se joukkue, että jotenkin tuntuu, että esimerkiksi just Rellu, että niillä on niinku perinteissä niin vahvasti se, että tämä meidän pitää hoitaa, tämä Champions, niin se on aina vaikea, tiedätkö, kun sieltä tulee tällainen jengi, jolla on ne perinteet kohillaan. Mutta ei se ole mun mielestä yhtään mahdoton, koska mä haluan korostaa sen, että mun mielestä se peli on näyttänyt tosi hyvältä tämän kauden, että jos siellä pysyy jengi terveinä ja niin kuin pystyy, niin kyllä mun mielestä tuollaisella pelillä ja tuolla nipulla oikeasti voi voittaa ihan kenet vaan, että ei siinä silleen mun mielestä ole kysymystäkään. Toki aina voi miettiä, että kuka nyt on parempi paperilla ja silloin nämä Rellut ja Manchester City, ne totta kai aina näyttää jotenkin paremmalta, mutta silti mä oon sitä mieltä, että fudis, niin kuin mikä tahansa urheilu, niin ei se ole pelkästään mitä ne nimi lukee selässä, vaan se on niin kuin myös tosi semmoisesta niin kuin siitä, että miten se joukkue löytää se harmonia ja miten ne tykkää pelaa ja miten ne onnistuu siinä. Ja siinä voi niin kuin, terveisiä Leicesteristä, että siinä voi niin kuin onnistua ihan kuka tahansa että, niin välillä. Mutta joo, kyllä mä haluan uskoa semmoinen kannattajan hölmöuskoon, että miksei voitaisiin ottaa vaikka tuplaakin.
Se on juuri näin. Mä oon aina sitä mieltä, että jos ollaan kunnon kannattaja, niin aina pitää toivoa siihen parhaaseen, mutta olla myös valmiina siihen meidän pettymykseen. Mutta aina ensimmäisenä lähdetään sillä, että tuplamestaruudet ja muut. Kyllä, ja mä oon vähän semmonen äijä kanssa, että kyllä mä sit, että esimerkiksi, ehkä se saattoi mun niinku jotenkin fiilis ylipäätänsä urheilusta ja tällaisesta, kun musta tuntuu, että mä sain niin semmoisen jackpotin siinä itse, kun mä pääsin sen kultajuhlan laulamaan, niin tuntuu nykyään, että mulla on paljon sellainen niinku harmonisempi ajatus, että tiedätkö, että jos sitten alkaa jossain vaiheessa tuossa tammikuussa hirveä luisu, niin sitten on vaan, että no me ei ansaita tänä vuonna mestaruutta, että se on sillä selvä. Tai silleen, että vähän sama kuin, että tiputtiin nyt vaikka MM-kisoissa, nyt puhun taas jääkiekosta vähän pokkuroi, mutta tiputtiin niinku kaksi kertaa niinku paremmalle jengille, tiputtiin puolivälierissä. Ei sille maahan mitään, tiedätkö? Silloin välillä voitetaan, välillä hävitään, ja sehän se urheilu hienous on, että jotain Puulinkin sitä niinku menestyskautta sitä joutuu odottaa ihan hemmetin kauan, että niinku mä en tarkkaan muista, kun mä en ole niin semmoinen tilastoniilo, mutta siis silleen, että mä ajattelen sitä, että se oli se AC Milanilta voitettu mestaruus ja sen jälkeen toi Champer ja sitten sitä odoteltiin tosi pitkään ja Joo, ja sitten voitaisiin seuraavaksi sukeltaa vähän tarkemmin tuohon jääkiekkoon, kun meinattiin vähän jo livahtaakin sinne, mutta sitä ennen otetaan pieni vessassa käynti. Joutuu nimittäin käymään vessassa. Kerkeekö mä käydä röökillä, jos mä... No kerkeet, ihan varmasti. Jahas, sitten mennään. Eli otettiin tuossa pikku tauko ja otettiin kaikille vähän semmoinen pieni hengästys ja alettiin päästä takaisin tuohon jääkiekkoon futispuolelta. Ja sä kerroit mulle, että sä oot jääkiekko-fani. Sitten halusin kysellä, että Stanley Cup NHL noin niin kuin yleisesti. Mitkä on sun näkymät Stanley Cupiin? Mikä on sun joukkue? Mä oon ehkä vähän semmoinen boring vastailija tässä, että mä oon oikeasti aika sellainen sinivalkoisilla aseilla. Mä toivon niin kuin suomalaisille hirveästi menestystä siellä, että se ei ole niin kuin mitenkään helppo homma sitä kuppia voittaa. Jotenkin sitä ajattelisi aina, että haluaisit, että suomalaiset pärjää, mutta sitten kans kyllä siellä on sama, että jos joku jengi pelaa himmeen nättiä lätkää, niin sille periaatteessa niin kuin haluaisi. Että kyllä mä, niin kuin, mun mielestä urheilun niin kuin hirvein pointti urheilussa tosi usein on se, että ansaintalogiikka ei aina päde. Mutta se, että, niin kuin, että sä saatat pelata tosi hyvin ja sit se ei vaan jotenkin sitten, terveisiä 2006 vuoden Torinoon, missä me oltiin pystyyn maailman paras jengi silloin ja sitten Koivu rikkoo mailan. Ja Antero Niittymäki oli torjunut oikeastaan kaiken ennen sitä, ja Niklas Lidström painaa sieltä sen yhden maalin, mikä sitten olisi pitänyt ehkä ottaa. Niin se on se hienoin puoli, mutta samalla mä periaatteessa jotenkin ajattelen, että kyllä semmoinen niin kuin ansaintalogiikka, että kun mennään esimerkiksi viime vuoden finaaleihin, niin mä hirveästi toivoin Floridaa voittamaan, ja olin tosi onnellinen, kun voitti. Heräsin sen pelin jopa katsomaan sen niin kuin 7. peli ihan livenä, ja sitten siinä, kun tämä playereiden paras pelaaja-palkinto menee McDavidille, niin kyllä siinä jotenkin, mä oon vähän tällainen empaattinen, että sitten siinä vähän tuli sellainen, että kuinka harva pelaaja niin kuin ei ota kappia, mutta ottaa playereiden arvokkaimmat, että heillä kävi nyt tämä, että se olisi ollut niin napattavissa, mutta nyt ei ihan riittänyt. Niin kyllä mä jotenkin semmoista tietynlaista empaattisuutta koin sitäkin kohtaa. Mulla on Edmonton ei ole hirveän hyvin kauttansa aloittanut, mutta niin ne ei tehnyt viime vuonnakaan, niin jotenkin mulla on vähän semmoinen fiilis, että ne aloittaa, niillä on kovaa nousua tiedossa. Sitten ehkä vähän suomalaisilla asein, vaikka mikään suuri Texas-fani on ikinä ollutkaan, tai Dallas. Mutta kyllä siellä mun mielestä Dallas on vuodesta toiseen tehnyt aika järjestelmällisesti niin kuin hyvää duunia niin kuin sen jengin kasaamisessa. Ne pelaa aika viihdyttävää lätkää, niin jos sieltä saataisiin ehkä toinen finalisti, ja en mä yhtään ihmettelisi, etteikö toi Florida voisi sieltä toiselta puolelta nousta sinne finaaleihin jopa toista vuotta putkeen. Sen verran murhaava jengi, ja siellä on verotuksen takia jengi valmiit ottaa alle sopimuksia, ja siksi pystytään tekemään 4 hyvää kenttää. Niin. Sanoit tuossa tosiaan, että tykkäät vähän sinivalkoisten lasejen läpi katella, niin mennään vaikka pistepörssin puolelle. Sillä taitaa olla tällä hetkellä Coloradosta Rantanen, sitten Floridasta tosiaan Lundell, ja oliko vielä näin, että Dallasista oli Hintz, ja sitten Blackhawksista oli vielä Teräväinen. Niin katsotaan, että okei, totta kai mäkin suomalaisena toivoisin näille tyypeille tosi paljon menestystä ja muutenkin. Mutta onko sulla muuten tuommoista niin mitään ideaa, että ketä sä näkisit siellä pistepörssin kärjessä tällä kaudella? No siis,
Luultavasti se menee tänne samalle osastolle. Siellä on varmaan McTavettia ja Draisaitlea ja sitten voi olla Ranen hyvä ketjukaveri, McKinnoni voisi olla siellä aika. Mutta mä en tiedä, mulla on sellainen fiilis, että kun me puhutaan sellaisesta niin kuin täydellisestä laitahyökkäjästä, niin kyllä mun on Mikko Rane Raunonpoika Rantanen on sanottava siihen, että fakta on se, että se on ihan sama kuin Draisaitlella, niin hänellä, että ei tollaisen pelaajan kuin McDavid tai McKinnon kanssa, että siinä ei niinku, ihan kuka tahansa siinä ei pysty pelaaja, että niinku, et hän on niinku aina hoitanut sen oman roolinsa niinku niin siististi ja sitten siinä vielä kuitenkin pystyy takoon niitä pisteitä, niin silloin vielä vissiin sopparikaus nyt tämä kaus, että se siinä tehdään Joe Sagicille ja muulle niin Coloradon henkilökunnalle aika ikävä paikka, jos Rane jatkaa pistetehtailun, niin kuin se on aina jatkanut. Mä en yhtään näkisi, miksei se jatkaisi, koska se on niin kuin mun mielestä ollut sellainen tasaisen murhaava silleen tilastojen kanssa, ja mun mielestä sitä hänen pelinsä on hieno katsoa, kun se ei jotenkin näytä kovin nopealta, mutta silti se pääsee pelaajista ohi. Miltä hän näyttää niin kuin massiiviselta. Muus on aika hyvä niin kuin, nimitys hänestä, että se on niin kuin massiivinen äijä, joka silleen laukaus lähtee pelisilmä ihan viimeisen päälle. Ja Rane kutsui mut laulaa villieläintä hänen Stanley Cup-juhliin. Et mä oon Ranen, terveisiä vaan Mikolle, että mä oon hänen takiansa päässyt juomaan rommikolaa Stanley Cupista, niin ehkä mun on, niinku annettava tää niin nyt sitten Ranelle. Että kyllä mä hänelle niinku aina tuossa niinku, tuollaisessa niinku murhaavassa tehojen teossa mä haluaisin kyllä niinku, aina jotenkin ajatella, että Rane se varmaan on. Toki professori Sebbe kanssa aivan sitä peliä on taas mielenkiintoista katsoa, niin jotenkin viihdyttävää. Ja sitten mä oon niin kuin aina elämässäni tykännyt sellaisista niin liidereistä kuin Barkov, joka on sellainen, että ne omat pisteet ei kiinnosta, mutta kun on vaan niin helvetin hyvä, niin niitä tulee aina semmoinen jäätävä kasa. Ja silti käydään ottamassa tähtipelaajilta kiekkomatkasta, kun ne yrittää keskialuetta tai niin kuin tehdään semmoisia niin kuin juttuja, mitä ei välttämättä kaikki näe, mutta niin kuin itse kyllä aina, kun se kentälle tulee se Barkovi, niin sitä itse seuraa, että miten niin kuin kaikkensa se antaa joka tilanteessa jengille ja tekee niin kuin oikeita asioita myös. Miten se niin kuin tälleen Lontooksi sanotaan, että both sides of the puck, niin, silleen, niin se on aika mieletöntä. Että. Kyllä, ennen kuin mennään tuommoisiin niin yleisiin urheiluhetkiin, niin halusin myös vielä tuosta toi Jääkiekko Four Nations, sehän järjestetään nyt ensimmäistä kertaa todella pitkän ajan jälkeen, niin mitä mielipideitä sulla on esimerkiksi siitä konseptista, miten näet Suomen pärjäävän siellä, minkälaisia ketjuvalintoja pystyt näkemään sinne, tuleeko yllättäjiä? Mä en usko, että me nähdään hirveästi, mä toivon, että me ei nähdä hirveästi yllätyksiä, koska mun mielestä yllätykset tarkoittaa käytännössä sitä, että sit siellä on joku äijä lähtenyt loukkiin. Ja mä haluaisin, kun siitä on niin kuin vuosia nyt aikaa, että me ollaan nähty, kun mun mielestä niissä Sotsin kisoissakaan me ei loukkaantumisten takia oikeastaan saatu edes parhaita jalkeille, vaan me saatiin semmoinen niin kuin muutama kovin, toki hienoa, kun Teemu vetäisi viimeisen mitalin sieltä ja Mikke oli ihan liekeissä ja näin, mutta niin kuin mä haluaisin oikeasti, yllätykset tarkoittaisi mun mielestä sitä, että me ei saataisi kaikkia parhaita ja mä haluaisin, että kaikki olisi kunnossa. Vähän noi tollaset Four Nations-turnaukset itsellä niistä tulee, että on vähän tällainen tekastu juttu, mutta toisaalta kun niin pitkään aikaan ei olla nähty niitä parhaita keskenään, niin kyllä mä aika vesikielellä odotan. Ja mä olin ennen aina kunnon lätkäskeptikko, että mä olin aina, että ei meillä varmaan mahdollisuuksia ole, mutta nykyään mä oon sitten taas semmoinen ylipositiivinen, että mä ajattelen, että siinä on tiettyjä vaaramerkkejä, täysin uusi valmentaja Pendo, joka kyllä on sitten ollut mukana tuossa maajoukkueen toiminnassa, mutta ei ikinä päävalmentajana, niin siinä on sellaisia, että jos mähän en tietenkään tiedä, ja mä uskon, että suomalainen pelaaja kyllä niin kuin pelaa ihan niin kuin kenen alaisuudessa tahansa hyvää lätkää, mutta sitten toisaalta, että kyllä se Jalosen Jukankin ensimmäisessä stintissä, kun hän yritti opettaa 2010 Vancouverissa vähän seläntelee Koivulle, että miten otetaan vauhdit maalin takaa ja miten vaihdetaan kiekon kanssa, niin ei se oikein niin kuin vissiin ihan täysin läpi kyllä mennyt siinä, että tuommoisia vaaramomentteja on, mutta kyllä mä haluan silti uskoa, että ennen kaikkea Tolkasal hyökkääjiin, niin meillä on kyllä kaikki mahdollisuudet, ja sitten, että jos me pystytään joukkueena puolustamaan, niin se, ja toi Heiskanen jaksaa sen 35 minuuttia pelaa per peli, niin kyllä meillä on sielläkin ihan mahdollisuudet, että puolustus on
ikävän ohkainen, mutta että sitten taas mun mielestä meillä on niin 4 ketjuun aivan järkyttävän makea määrä taitoa. Ja sitä on niin kuin hienoa katsoa, ja mä en lähtisi tekemään välttämättä mitään profiloitua jarrukenttää, vaan mä pelaisin 4 ketjuilla, kun mun mielestä me voidaan saada niin murhaavat sentterit, että kun puhutaan vaikka senttereistä, niin mä oon sitä mieltä, että se on niin kuin, en mä voi sanoa, että ne on paremmat kuin Kanadan sentterit tietenkään, mutta mun mielestä ne on niin kuin, että kyllä tuollaisella nipulla pystyy ihan niin kuin taistelemaan kuitenkin vaikka Kanadaa tai Ruotsia vastaan, että kun puhutaan, että jos laitat 1. Barkovin ja 2. Ahon, niin onko se Hintz 3. sentteri, ja pelaako Granlundin Mikke sitten 4. sentteri, vai laitetaanko me Anton Lundelille se, että Teräväinen pystyy olla sentteripaikalla, nyt se on viime ajat ollut laidassa ehkä enemmän, mutta niin kuin, et kyllä toi on niin kuin sellainen, että en mä ole ikinä kuullut vastaavaa, niin kuin, siis suomalaisesti mä odotan sitä kyllä vesikielellä. Et ehkä jos joku yllätys, niin mä oon jotenkin aina toivonut Puljujärven Jesselle kaikkea hyvää, ja nyt mä oon niin kuin todella iloinen, että tällä hetkellä hän viilettää pisteputkessa ja on vihdoin ehkä löytänyt se identiteetti, että ei ole ehkä se ykkösmaalintakia jengissä, mutta kieli ulkona maalille vaan ja vielä vähän pienempi potta päähän ja menoksi ja vähän virnistät siihen päälle, kun ajat tilanteet loppuun asti, niin ehkä sanotaan, että jos mun joku yllätyskortti, niin kyllä mä jotenkin vanha kunnon Pulju mukaan, että kun se olisi semmoinen. Kyllä, kuulostaa todella hyvältä. Sullahan tuli niin siis tosi hyvä setti, ja sullahan on ihan selvä visio jo tuohon Four Nations-turnaukseen. Todella mahtavaa. Eli mainitaanko vielä kerran, että yllättäjäksi on Puljujärvi mainittu. Sitten mä halusin kysyä niin sun suosikkihetkiä urheilussa, mutta mä voisin kuvitella, että yksi sun suosikkihetkiä olisi toi villieläin, mutta ajatellaan vaikka niin sen ulkopuolelta. Joku sun suosikkihetki urheilussa, joko katsojana tai oot vaikka itse ollut pelaamassa junnuna jossain. Mikä olisi se sun the moment? No mä en ole hirveän hyvä itse luistinten kanssa, että motoriikkaa ei siihen riittänyt. Et sen sijaan mä oon aina ollut tosi hyvä analysoimaan sitä, mitä pitäisi mukamassa tehdä omalla fiiliksellä. Mutta joo, ehkä kuitenkin mä haluaisin katsojana ehkä nostaa sen sitten kuitenkin enemmän. Ja kyllä se oli se vuoden 2019, niin pienenä kuin tätä kuuluisaa Skoda-kappia pidetään, niin se on mun mielestä se on niin kuin kulttuurisesti paljon arvokkaampi asia suomalaisille. Että ei mua kiinnosta, että jenkkejä ei kiinnosta. Se mua kiinnostaa vuodesta toiseen ja se on kiva, että niitä pelataan joka kevät. Ja se kun me oliko se 2019, vietiin sillä niin sanotulla liigajengillä, tai ainakin näin vissiin Vellu Savinainen huusi sinne, että miten voi liigajengillä voittaa. Ja Kölli Kortelainen oli, että näytti sen Ruotsin median, että paskimmat leijonat, joku tällainen niin kuin otsikko, ja sitten hän sanoi siihen, että mietin vaan, että miten helvetin paskoja nämä kaikki muut on sitten ollut, jos mekin ollaan näin huonoja, mutta mun mielestä se on jotenkin ikimuistoinen siinä ajatuksessa, että meillä ei ollut kaikkia parhaita, meillä ei ollut missään nimessä niin kuin oikeastaan, emme saada oikeasti, niin kuin jos puhutaan NHL-vahvistuksia, niin se Arttu Ruotsalainen, joka mä en tarkkaan muista, mutta joka tapauksessa se, että ehkä ei voi ihan suoraan nyt niistä vahvistuksista puhua, että roolipelaajia sieltä tuli. Ja että me näytettiin, että sillä niin kuin suomalaisella välillä tosi ärsyttävällä keskialueet räppäämisellä, välillä tosi ärsyttävällä kiekon kontrolloimisella ja kiekon kanssa vaihtamisella ja pelin hidastamisella voi voittaa ihan kenet vaan. Niin kyllä se ehkä jotenkin, mulla oli niin kuin se Kevin Lanki se hetki, kun me voitetaan Venäjä 1-0. Ja sitten kun se on sieltä vielä, onko se Malkin ja Ovechkin, yli Malkin laukoo sen vikan laukauksen, eikä mene. Ja sitten se Lankinen niin kuin sille rojahtaa maahan siitä, niin se on jotenkin piirtynyt mulla se ajatus, että vitsi mikä temppu. Ja jotenkin se, että me pelataan Kanadaa vastaan, oli pelkkiä NR-jäjiä koko jengi. Ja mulla oli silti, siinä oli niinku, se oli niinku käänteentekevä hetki, missä just tuntui siltä, että nyt ne pelkää meitä. Tämä on vähän outo juttu, mutta me viedään tämä turnaus, vaikka mulla on aina ennen ollut niinku semmoinen fiilis, varsinkin jos me lähdetään niinku tuolle altavastaajina, että ei ole NR-jäjiä ja näin, niin nyt oli sellainen, että meitä ei pysäytä niinku mikään. Et se on mulla niinku piirtynyt jotenkin urheilullisesti kyllä niinku tosi vahvasti mieleen silleen hetkenä. Joo, ja tämähän oli tämä 2019 vuoden joukko, jos en väärin muista, niin taisi tosiaan olla 18 ensikertalaista. Näinhän se oli, 17 tai 18. Heitä sitten lopulta vaan he oli ne, jotka sen homman toi kotiin.
On kyllä vähän samoilla linjoilla kanssa. Uskomaton turnaushan se oli ja aivan mahtava suoritus. Ja kerrankin, kun me pelattiin parasta lätkää, niin kerrankin me saatiin se terveisiä taas sinne 2006 vuoden Torinoon, missä se yksi maila ja yksi huonosti otettu laukaus ratkaisee koko homman, kun oltiin oltu ihan saakelin hyviä, niin nyt kaikki jotenkin tuntui tulevan vähän takaisin siinä vihdoin. Sä mainitsit tuossa sen Suomen 1-0-voiton Venäjästä, mutta sitten halusin kysyä silleen, että onko se mielinpainuvin ottelu? Onko sulla joku urheilun matsi, yksittäinen matsi, ollut semmoinen, mikä on jättänyt niin kuin ihan pysyvän vaikutuksen loppuelämään nähden? No kyllä jääkiekossa pysytään ja edelleen tässä Skoda Cupista, mikä ei nyt ole kaikkialla muualla maailmassa täysin vihattu, mutta eikä ketään kiinnosta, mutta kyllä mua kiinnosti silloin, kun me ei oltu 15 vuoteen mitään saatu, ja mä olin vissiin 4-vuotias silloin, kun 95 voitettiin mestaruus, että mä muistan siitä ehkä jotain tosi blurreja ajatuksia, missä äiti on silleen, että nyt me voitettiin kaikki tää. En mä oikein muut siitä muista, ja sitten kun 2011 katsotaan välieräpeliä ja peli pysyy 0-0 tosi pitkään ja silti jotenkin näyttää, että me niinku hallitaan Venäjää ja jälleen näitä Venäjän niinku oikeasti kovia äijää vastaan, niin me hallitaan kuitenkin sitä peliä ja on silleen, että tämä on epäreilu, että tämä on 0-0 tämä peli ja sitten tulee nuori Mikke Granlund ja painaa sen ilmaveivin, niin se oli semmoinen hetki jotenkin se, että mä en ihmettele, että hän voitti sen sykähdyttävimmän urheiluhetken, koska siinä oli hetken aikaa semmoinen fiilis, että varmaan mä oon nähnyt tämän, niin kuin, mä en ollut paikan päällä, mä katsoin sitä mun lähibaarissa kavereiden kanssa, mutta siitä tuli sellainen fiilis, että mä oon nähnyt niin kuin kaiken, että toi oli niin eeppinen juttu ja nöyrä poika siinä vaan, että mä olin muiden joukossa, mutta eihän se oikeasti ollut, vaan siinä vaiheessa, kun Venäjän pojalle tekee tollaisen maalin, niin siinä vaiheessa nämä niinku kypärät, tämä on käsittääkseni ihan sodasta jäänyt juttu, mun kaveri joskus kertoi, että venäläiset näyttää siinä vaiheessa, kun ne ei enää luota johtajaansa, niin ne kaikki laittaa kypärät tuonne taakse ja näyttää, että tässä on otsa, mitä varten minne voi sen niinku napin laittaa, jos on tarve. Että niin siinä sen näki, että kaikki nämä miljoonamiehet katsoo sieltä, että mitä? Että noi on parempia kiekonkaa kuin me, että ei sen näin pitänyt mennä, niin ehkä. Ja se on kyllä niin kuin sykähdyttävin hetki, mitä mä muistan, ja semmoinen sykähdyttävin maali monella tapaa, mutta toikin on siinä mielessä jäänyt jotenkin vähän niin kuin, siinä mielessä unholaan, koska sit niin kuin, se mun mielestä aloitti tietyllä tavalla sen niin kuin kauden, missä niin kuin jotenkin alkoi tajuumaan, että hemmetti, että me ollaan niin kuin oikeasti, me ei olla vaan se rakkikoira jengi, vaan nämä äijät on kiekollisesti tosi päteviä, tai silleen, että saatiin se usko siihen, ja sitten vielä 6-1 murskajaiset Ruottille, niin onhan se. Olihan se, kun sitä sai sen 15 vuotta, mun mielestä Juha-Matti Aaltonen sanoi, että mikäs fiilis nyt on tämän mestaruuden jälkeen, niin sanoi sillä, onko se Oulun murteella, että no toivottavasti ei tarvitse 15 vuotta ainakaan ottaa seuraavaa, niin mun mielestä se oli aika sellainen osuva läppä siihen. Niin kyllä sitä sai odottaa nimittäin kauan, ja niin kuin mä ennen kaikkea lapsena mulla oli välillä sellaisia hetkiä, että mä en niin kuin pystynyt käsittämään, että kyllä mä muistan 2003 MM-kisat, johdetaan Ruotsia puoliväliä edes 5-1, ja sitten maali kerrallaan sieltä Foppa Forsbergit ja Mats Sundinit ja muut, niin vaan tuhoaa meidän jengin, ja niin hirveitä muistoja. Jotenkin sellaisia, että mä muistan lapsena, kun mä en siis pystynyt niin oikein, en mä pystynyt niin vielä käsittämään niin voittamisen ja häviämisen niin eroa. Että mä olin vaan silleen, että on pakko olla jotain unta, mä itkin ja niin raivosin silleen, että mun äiti joutui oikeasti miettiä, että pistetäänkö niin tuonne toiseen huoneeseen, jotenkin, että se oli niinku aivan sellaista absurdia. Näitä niinku traumaattisia hetkiä oli tullut, niin se oli kiva antaa vähän takas välillä. Sä oot tässä nyt maininnut tosi isoja urheilijanimiä niinku ihan tolleen nimeltä, niin halusin siitä kysyä, ennen kuin mennään noihin televisiohommiin, että onko joku semmoinen urheilija erityisesti, joka olisi sua inspiroinut ja jotain ominaisuuksia, mitä toivoisit, vaikka että sulla olisi tältä urheilijalta? No on varmasti moniakin, ja nyt tämä on just sellainen kyssäri, että nyt kun mä sanon, niin sit mä oon että miksi mä en sanonut häntä, tai miksi mä en sanonut häntä, kun näitä on oikeasti valtavasti tällaisia. Mutta joo, ihan ensimmäisenä niin kyllä, Eetu Pöysti tietysti. Aha, no niin. En mä nyt voi sanoa, että vihajengi, mutta aina on kannustanut Jokereita tuolla SM-liigassa, niin Pöystinhän takia se mestaruus tuli vissiin sinne HIFKlle aika lailla silloin, kun on 2011.
Niin ei, mutta mitä mulla tulee niin mieleen, että esimerkiksi nyt saattaisi olla, että just kun mä mainitsen tällaisen maailmantähden, niin nyt on tullut joku hirveä kohu hänen ympärillänsä, mutta itse mun mielestä semmoinen, joka on kantanut aina itsensä todella mageesti, oli jossain vaiheessa aivan ylivoimainen ja jotenkin ansaitusti sitä, esimerkiksi Lewis Hamilton, mulla tulee se mieleen, että hän on niinku tyylikäs, musta tuntuu, että hän puhuu monella tavalla oikeista asioista, vaikka just ole värillisenä ihmisenä, hän nostaa niitä rasismiasioita pöydälle, hän ei myöskään vaan nosta niitä pöydälle, vaan tuolla palkkasekillä käsittääkseni myös lahjoittanut rahaa tällaiseen työhön huolella. Hänessä on jotain sellaista charmia ja sellaista, mitä niin jotenkin katon, että se on ansaitusti juuri niin paljon mestaruuksia voittanut, ja hänellä olisi mun mielestä pitänyt yksi mestaruus enemmän tulla, mutta se haluttiin nyt sille itsekeskeiselle hollantilaiselle hoitaa se mestaruus liian vuotta aiemmin, silloin pari vuotta takaperin. Että hän tulee mieleen. Sitten mä en tiedä, mistä tämä tulee, kun mä en ole mikään suuri tennisfani ollut ikinä, mutta mun mielestä Rafael Nadalin se jotenkin, se niinku, miltä hän niinku näyttää, kun hän pelaa, kaikki ne traditiot, miten hän aina, kun tekee saman asian, kun hän syöttää palloa, nämä tällaiset ulkoiset seikat, niin se on aina ollut mun mielestä jotenkin hemmetin tyylikästä. Vaikka mä en ole mitenkään suuri tennisfani, mä en katso oikeastaan ikin tennistä, mutta oli niinku hahmona jotenkin tyylikäs. Sä nyt oot maininnut tässä kaksi niinku todella semmoista niinku mediankin silmissä nöyräksi nähtyä miestä, ja sitä aiemmin puhuttiin kanssa, niin kuin mä tykkäsin, että säkin vaikutit tosi silleen Legs on the ground -tyyliseltä, että hanskat on pysynyt kädessä, niin arvostan todella paljon, että selvästi niin sun näkemykset kohtaan noissa huippu-urheilijoissakin sitä samaa, mitä sä näet itsessäkin varmasti. Jotenkin mä yritän aina ajatella, että ihmisiä tässä ollaan, ja että mä en niin lähtökohtana pidä vaikka artistin ammattia mitenkään tärkeämpänä kuin vaikka siivoojan ammatti, jopa vähän vähemmän tärkeänä, että musta tuntuu, että siivooja tarvitaan niin kuin enemmän, että kulttuuria totta kai tarvitaan, sitä mä en niin kuin menestystä, sitä mä en niin kuin väheksy mitenkään, että ehdottomasti tarvitaan ja enenevissä määrin, ja toivotaan, että siihen myös ihmiset saa avustuksia, että ne pystyy sitä tekemään, mutta jotenkin se, että sitten sanotaan, mä oon joskus sanonut, että aika hyvää musaa pitää tehdä, että voi peittää sen, että on mulkkujätkä. Ja vähän sama juttu, että ehkä urheilussa, että en mä oikein sellaisesta niin kuin itsekeskeisestä mulkkuudesta tykkää, vaikka siis onhan sekin sitten niin kuin, se on siis viihdyttävää sit seurata, jos joku on vaan ylivoimaisen hyvä ja sitten se on vähän vielä sellainen arrogantti ja itsekeskeinen kaveri. Niin sitä on kyllä mielenkiintoista seurata, mutta en mä ehkä sit sellaiselle kuitenkaan sitä mun suosikkipelaajan niin kuin viittaa halua sit sellaiselle antaa, että totta kai, ja korostan sitä, että persoonia myös tarvitaan ja myös näitä räiskyviä persoonia ja näin, että se on hienoa, että niitä on, että ei missään nimessä kannata sitä sulkea, mutta kyllä mä oon ehkä semmoinen, aina jotenkin semmoinen suomalainen semmoinen nöyrä duunari, joka sitten kun tekee elämänsä hienoimman maalin, niin silmät kiinni ja sinne päin ammuin. Niin se on ihan hauskaa kanssa. No sä puhuit nyt paljon noista niin näkyvistä hahmoista ja muutenkin kaikista tuommoista kemioista, niin mennään vähän sinne televisiopuolelle. Sä oot ollut nyt vähän noissa tosi-TV-hommissa, niin kerrotko meille vähän tuosta niin tällä hetkellä käynnissä olevasta Petolliset tosi-TV-ohjelmasta? No joo, että kun mä ensimmäistä kertaa pyydettiin siihen, niin mun ensimmäinen ajatus oli, että en helvetissä lähde, että mä en tollasen, että mä oon enemmän tosi-TV:n katsoja, me tykätään kumppanin kanssa katsella telkkarissa aina kaikkea tollaista roskaa ja vähemmän roskaa, niin tosi-TV on niin kuin mielenkiintoista ja ajattelin, että en todellakaan lähde, mutta sitten kun mä rupesin niin kuin miettimään sitä, että miten niin kuin sitä voi haastaa itteensä menemällä mukavuusalueen ulkopuolelle, mä ajattelin sitä, että se on tosi tärkeää tietää ylipäätänsä, että miten TV-ohjelman tekeminen toimii. Ja ajattelin, että että jos mä nyt kieltäydyn tästä, niin ei mua ehkä luultavasti pyydetä ikinä enää uusiksi. Tai silleen, että ajattelin, että perhana, kokeillaan nyt sitten. Ja sitten mä lähdin Vanajanlinnaan ja lähdettiin vähän pelaamaan tuollaista peliä. Ja ei mua kyllä kaduta, että mä lähdin sinne, mutta kyllä mä voin suoraan sanoa, että ehkä mä en tollaiseen ton tyylisen visailuun ehkä enää välttämättä lähde. Se oli aika mulle mentaalisesti raskasta. Mä niin kuin usein luon ihmissuhteita ja tällaisia nimenomaan luottamuksen pohjalle ja sellaisen niin kuin tällaisten asioiden. Ja sitten kun sä et voinut siellä kerta kaikkiaan luottaa yhtään kehenkään, ja ainakaan siis siinä pelissä siis, niin se on yllättävän mieltä raskauttava ja rankkaa.
Ja sitten ihan tällaiset asiat, että sulta otetaan kännykkä pois ja sä et saa yhteyttä sun niinku, läheisiin koko tänä aikana. Kun sä meet sinne, meillä oli jokaisella omat hotellihuoneet, kun sä meet sinne hotellihuoneeseen, niin sieltä ei pois lähdetä, piste. Kyllä. Se oli näin, että sä oot vähän niin kuin vankina siellä sitten, joskin hyvää palvelua sai siellä. Sai sellaista iltapalaa, mitä halusi sinne. Hyvin kohdeltiin, mutta enemmän se ajatus vaan siitä, että sä et voi lähteä tuosta noin mihinkään, niin se kyllä niin kuin oli yllättävän mentaalisesti rankkaa. Mutta ei mua silti kaduta, että mä menin, vaan kokemuksena se oli rankka, ja nyt mä tiedän. Sä mainitsit tuosta, että totta kai siis sen ohjelman perusteella se on vähän semmoinen, että siellä ei voi ihan kaikkiin luottaa. Niin halusin vähän kysellä niin semmoista suhteista niiden sun tähtien kanssa, kenen kanssa siellä olit, tai näiden henkilöiden kanssa, ketkä olit, niin muodostuko ystävyyssuhteita tai muita suhteita kilpailijoita? Kyllä niitä muodostui, joo. Että itse on niin kuin läheisin mun mielestä koko kauden niin sanotun MVPn kanssa, jos voi näin sanoa, eli Miisan kanssa, Miisa Nuorgamin kanssa. Hän on vallottava, mahtava persoona, joka kyllä otti ton pelin huomattavasti vakavammin kuin minä. Että hän oli tullut sinne ihan voittamaan vaan, ja mä olin vaan silleen, että no, kunhan nyt ei ihan ekana tippuisi. Ja onneksi en ihan ekana tippunut, mutta kaikista jäi niin kuin hyviä, ei ehkä niin kuin sanotaan, mulla on aika lailla sellainen niin kuin sama kaveriyhteisö, ystäväyhteisö, että samat tyypit kuin on ollut ala-asteelta asti, niin on mun niin kuin ystäviä, mutta niin kuin kyllä hyviä tuttuja ja ennen kaikkea kans sit sellaisia, että just kun oli somehahmoja, radiojuontajia, oli tällaisia, niin kuin, että pääsi kysymään vähän niin kuin kans silleen, että millaista se on, että totta kai että nyt siihen tämä hirveä tragedia, mitä Puhakan Jannelle tapahtui just finaaliviikolla, minkä takia jätettiin finaali täysin ymmärrettävästi myös niin kuin näyttämättä. Ei ole tässä vaiheessa oikein selvittää murhamysteeriä enää telkkarissa tuossa vaiheessa, kun jotain noin järkyttävää tapahtui. Ja se kyllä niin kuin järkytti muakin, mutta ehkä ennen kaikkea just sen takia, että Janne oli upea, mukava huipputyyppi. Mutta totta kai mä mietin eniten, että jos tämä järkyttää muakin näin paljon, niin kuinka paljon hänen sitten oikeasti läheiset ihmiset sille järkyttyy siitä, että nyt ei ole oikea aika katsoa sitä finaalia. Ehkä se jossain vaiheessa sitten näytetään, mutta vähänhän se niin kuin, miten sen sanoo, vähän paskamaku siitä jäi sitten koko hommasta, kun se päättyikin näin, vaikka näähän asiat ei liity toisiinsa oikeasti, mutta jotenkin silleen, että parempi maku sitten olisi jäänyt, kun kaikki on selossa ihan oikeasti. Sehän se on, toi on hankalia tilanteita, ja kyllähän siinä on ollut vähän niin kuin lopulta sitten huono liemi kupissa kuitenkin, että ei siitä se paras fiilis jää, mitä olisi toivonut, mutta sä tuossa mainitsit vähän just siitä kulissien takana, että teillä oli huone, että teillä oli hyvä palvelu, mutta sitten, että sieltä ei lähdetä, ei ole yhteyttä läheisiin, niin onko jotain muita juttuja kanssa, mitä sillä kulissien takana tapahtuu, mitä katsojat ei ehkä näe? Katsojat ei näe sitä, että kuinka paljon on sellaista tietynlaista odottamista. Mm-hmm. Että sun pitää vähän niin kuin olla valmiudessa koko ajan, mutta sitten sun pitää vaan niin kuin odottaa. Katsojat ei välttämättä, sitä ei ehkä niin kuin tajua ton, niin kuin, kun se leikataan, että kuinka pitkiä ne päivät oikeasti on, ja että miten loppua kohden ihmisillä oikeasti alkaa olla hermot kireenä, ja alkaa tulla sellaista tiuskimista, ja tällaista muita kohtaan. Mä en lähde ketään suolaamaan sen suuremmin, että musta tuntuu, että siinä itse ohjelmassa näytettiin, ja siitä tuli jo aika isot kohut, että siitä, että miten ihmisten kanssa puhuttiin ja että miten ihmisiä kohdeltiin, mutta joo, ehkä sitä ei kuitenkaan näe, kuinka pitkiä päivät on, että kuinka niinku, että tuossa se näyttää, niinku, itse ohjelmaa tehdessä se näyttää, että joo, paikasta toiseen, että ekaksi vähän kilpaillaan ja sitten käydään vähän supittamassa ja sitten mennäänkin jo pyöreäseen pöytään ja sitten jatketaan tätä, niin tässä kaikessa on hirveästi aikaa välissä ja ne päivät oli parhaimmillaan mun mielestä, olisiko ollut 17-tuntinen tai joku tällainen, että sitten mennään tosi pitkiä päiviä ja siellä on iso tuotantoryhmä, jotka tekee vielä pidempää päivää koko ajan. Että. Voin vain itse kuvitella tälleen niin kuin katsojana, että siellä on tietenkin, koska ollaan tosi TV:ssä, ollaan vähän niin kuin julkisuuden henkilöiden kanssa tekemisissä, niin pitkissä päivissä kaikki kuitenkin haluaa voittaa, siellä on isoja egoja, niin ei se ihan niin helppoa ole, miltä se televisiosta näyttää sitten, kun sitä katsoo. Kyllä sillä varmasti vähän tulee semmoista kärhämää ja kinaa. Joo, ja välttämättäkin ihmiset on sellaisia. Sitten pitää muistaa, että kun nykyään Suomen tosi TV:ssä otetaan aika lailla niin kuin julkisuuden hahmoja, niin
kaikki on tottunut aika lailla, että jos mietitään, että siellä on poliitikkoja, sitten siellä on somevaikuttajia, sitten siellä on artisteja, radiojuontajia, niin nämä nyt on vaan esimerkkejä, niin kaikki on tietyllä tavalla omassa elämässä se tottunut olemaan niitä niin kuin hauskoja heppuja ja porukan kova-äänisimpiä ja tälleen näin, niin kyllähän siinä sitten niin kuin clashaa kyllä välttämättäkin, joskin ehkä mä oon eniten ylpeä, mitä mä itse tein siinä, että mun mielestä vaikka Hermo Tori kireille ja näin, niin mä kuitenkin koen, että mä olin kaikille aika reilu siellä, enkä lähtenyt semmoiseen liialliseen nälvimiseen tai mennyt ehkä liikaa ihmisten persooniin jotenkin, tai ottanut itseeni ihmisten persoonista, että sä oot tollanen tai tällainen, mitä ehkä joillaiset kuitenkin tuli siellä. Mutta se on myös inhimillistä, kyllä mä sen sanon, että toi on tämmöinen kesäleiriefekti, että siinä niinku lähennytään tosi vahvasti, vaikka se kestää vaan sen niinku tietyn aika lyhyenkin ajan, niin siinä lähennytään tosi vahvasti, koska teillä on se bondi sen ohjelman kautta. Kyllä siellä sitten alkaa naama tärsyttääkin, että ei siinä vaan mahda mitään. Että. No nyt mun mielestä on täydellinen aika liikahtaa vähän tästä televisio-hommista tuohon niin sun artisti. Mä haluaisin käydä vielä 2 asiaa läpi, eli vähän niin kuin artistien elämää ja sitten vähän niin kuin tulevaisuuden visioita. Sä oot pitänyt mun mielestä koko tämän pätkän, niin kuin sulla on selvästi toi tommonen nöyrä näkemys silleen, että vaikka säkin selvästi tykkäät olla messeissä mukana, tykkäät olla äänekäs, niin yrität löytää ne tilanteessa. Niin mä haluaisin silleen kysyä, että mikä sut on sitten lopulta inspiroinut, että sä haluut olla Ramses II? No siis mä olin niinku tehnyt musaa koko elämäni niinku erilaisissa prokkiksissa. Ehkä toi Ramses II kuitenkin siinä, en halua kuulostaa mitenkään megalaskelmoivalta, mutta kuitenkin kun me tehtiin tuollaista vähän niin kuin suomalaista pop-musaa, mä olin ennen tehnyt niin kuin sellaista niin hurjalta kuin se kuulostaa, niin ska-poljentoista, vähän punkahtavaa Balkan rap-musiikkia. Ja silloinkin oli niin sellaiset ajatukset, että joo, tällä noustaan Suomen isoimmiksi ja jotenkin niin kuin näin. Ja no ei nyt ehkä Suomen isoimmiksi, mutta tällä tullaan tekemään, meitä oli 12-henkinen bändi, nykyään mä tajuan se, että kuka. Miten se keikkaliksa edes jaetaan, jos teitä on 12. Niin, kuka tekee siihen, kun sun pitäisi vielä saada keikkatuotannot ja muut, niin ei sitten niinku paljon tiedä, että se ei sit paljon, mutta että aina on totta kai ollut se ajatus, että vitsi, kun saisi tätä tehdä duuniksensa. Ehkä Ramseksesta tuli kuitenkin sellainen fiilis, että tämä on sen tyylistä musaa, että jos tämä breikkaisi, niin tämä voisi olla sellainen, että tätä jaksaisi ihmiset ihan oikeasti kuunnellakaan siihen vähän ehkä laajemmin. Mm-hmm. Toki niin kuin mä korostan, niin mä en ihan 5-kertaista platinaa en osannut kyllä silleen kyllä toivoa enkä ennustaa, mutta harvapa sitä osaa, mutta silleen, että niin, se on silleen, että aina se oli haaveena, aina sitä oli erilaisia proggiksia ollut, mutta ehkä sitten kuitenkin, sitä oli kuitenkin kasvanut yli 30 iän ja tälleen näin. Siinä, niin ehkä sitä jotenkin ajatteli, että sitä on myös kasvanut siihen, että nyt tajuaa sen, että mitä se kanssa vähän vaatisi se, että voi nousta. Että se vaatii tosiaan sen biisin. Ei sulle kukaan hyvän tekeväisyyttä mitään keikkoja anna, vaan ne haluaa populaa sinne omaan ravintolaansa. Ja populaa tulee silloin, kun on jotain tunnettuja biisejä. Ilman biisejä niin ei tule populaa, näin se vaan menee. Ja kyllä se oli, mä jotenkin ajattelen, että se kuitenkin muusikkona se matka on sieltä jo ihan jostain ylä-ala-asteesta, kun haaveili rockistaran elämästä ja näin, ja sitten tuli näitä omia prokkiksi, ja ne on kaikki opettanut sellaista tietynlaista juttua, ja sitten kun tajus sen, että hei, Ramseksessa on potentiaali, niin sitten siihen lyödään kaikki sitten, ja yritetään, että muut prokkisit jää sitten vähän taustalle, tai loppuu kokonaan, että tämä Saint Rasta-niminen Balkan härdeli-bändikin, meillä oli helvetin hauskaa kavereiden kanssa, ja se oli tosi opettavaista monella tapaa, mutta kyllä siinä oli myös monella tapaa opettavaista, mitä nyt ei ainakaan kannata tehdä, jos sä haluat, että tiedät, että sut jaksetaan ottaa keikkapaikoille messiin, että näin. Tosta mä halusinkin kysyä vähän aiemmin, mutta sä pääsit tuossa aika hyvin läpi, että oli Balkan ska-räppiskenessä messissä isolla ryhmällä, mutta onko siinä ollut jotain muita semmoisia kasvun askeleita, mitkä sut on lopulta sitten ajanut tähän, en mä nyt sano että ajanut tilanteeseen, mutta ajanut tähän julkisuuteen, että nykyään sä oot Ramses II ja sulla on aika vankka jalansija tässä populaarikulttuurissa, että mitkä ne olisi ollut se
muistatko jotain muutamaa askelta, mitkä Kyllä mä haluan semmoisen tietyllä tavalla mainita sen vielä, että se ei sinänsä ollut just niinku mitenkään niinku hirveän merkittävä askel ulkopuolelle katsottuna, mutta mulle itselle se oli tosi tärkeä, että sitten kun tämä mun Balkan Poppoon aika alkoi olla jo vähän ohi, että siellä toiset lähti lääkikseen ja toiset lopetti vaan musan muuten ja sitten jotkut muutti vaan Turkuun ja kaikkea tällaista tapahtui, että sitten sitä 12 ihmisen poppoota ei enää oikeastaan ollut. Mä perustin tällaisen Rami ja Rantojen miehet -nimisen, tällaista vähän ehkä semmoista vähän klassista suomirokkia mukailevan bändin, ja mä myönnän, että ne biisit on niin nykyään kuunneltuna aika hirveitä, ja mutta et siinäkin semmoista iso oppia sinänsä, että mä niin jotenkin, mun kaverit sanoi mulle, että vaikka sä et ole mikään upea kitaristi, niin on samat soinut saatana kaikissa biiseissä, että kirjoita vaan biisejä ja näin. Niin se niin opetti mua, että kyllä mäkin pystyn tekemään sen, kun mä aina ennen olin jotenkin ajatellut, että vaikka että mä oon sanottaja vaan enemmän ja jotenkin näin, ja sitten niin tajus sen, että kyllä ihan kuka tahansa, joka vaan haluaa niin biisejä tehdä, niin sitten sä voit opetella sitä, niin se oli mulle hirveän tärkeä vaihe, niin kuin tajuta se, että musta on myös niin kuin tekemään biisejä ja ns. Kannattelemaan bändiä, vaikka mä olin vähän sellainen homsunen kallion kaveri, niin että mä pystyn tekemään sen ja että musta on siihen, ja se oli hirveän tärkeä etappi, vaikkakin jossain vaiheessa, kun tajus, että nämä biisit on vähän tällaista niin kuin, yrittää matkia J. Karjalaista huonosti ja ottaa siihen sen oman vähän sellainen raspisen soundin, niin että ne ei ehkä ollut niin hirveän hyviä sit omasta mielestä ne biisit, sitten että sanotaan, että ei kestänyt aikaa kovinkaan pitkään, mutta se oli mulle itselleni hirveän tärkeää, että mä tajusin, että kyllä tässä niinku voi itse duunaa niinku näitä biisejä, että jos nauttii musan tekemisestä, niin sit vaan hankkii porukan, kenen kanssa on kiva tehdä. Sitten kun tämä Rantojen miehet -prokkis vaihtui vähän niin kuin tähän, että alettiin enemmän sitten Santunkaan tekemään tätä Ramsesta, niin tajus sen, että sekin musa on, että me kuunneltiin paljon semmoista ranskapoppia, tämän tyylistä soundia siihen aikaan, ja sitten sitä niin otettiin vaikutteita siitä musasta. Ja no nyt päästään mun mielestä täydellisesti tuohon mun seuraavaan. Mulla olisi tämmöinen kysymys kanssa. Sä oot maininnut, siis mikään häpeähän ei ole, jos haluaisit niin olla samanlainen kuin J. Karjalainen. Ihan uskomaton. Ei tietenkään. Mutta mä haluaisin tuosta sun niin luovasta prosessista sitten kysyä, että säkin oot ollut mukana vaikka minkälaisessa prokkiksessa, niin voisitko kuvailla mulle niin semmoista tyypillistä sun luovaa prosessia? Onko sulla jotain rituaaleja, rutiineja tai jotain muita, jotka auttaa sua pääseen siihen the-zoneen? Tämä on ehkä se kaikista eniten, kun tätä nykyään ammatiksi tekee, niin sitä tajus, että silloin kun just teki näitä tälleen, että kun veti Helsingissä keikkoja ja kaverit tuli aina katsomaan ja aina tuli pelkkää kehua, niin silloin jotenkin sitä ajatteli, että on niin jotenkin suuri taiteilija, jotenkin näin. Ja nykyään mikä on prosessi, kun tehdään musiikkia, mennään helvetti joka päivä sinne studiolle, melkein koskaan ei tule mitään hyvää, ja ollaan vaan silleen, no, tulipa tällainen tehty, mutta eipä ole hirveän hyvä. Ja sitten tätä toistetaan, kunnes jossain vaiheessa on siellä, että hei, tässä voisi olla ideaa. Ja sitten se saattaa vielä olla niin onnellinen tilanne, että levyyhtiö on siitä samaa mieltä. Että kyllä se on niinku raadollista ja tajunnut sen kanssa, että jos siinä Rantojen miehet aikaan ajatteli sille että mä löysin sen itseluottamuksen, että hei mäkin voin tehdä tätä, niin nyt sen on oppinut, että niin sitä voi ihan kuka tahansa tehdä, mutta että onko semmoisen niinku hyvän biisin tekeminen oikeasti helppoa, niin se on tosi haastavaa. Ja että kyllä mäkin on aika nirso omien niinku tuotosteni kanssa, että totta kai pitää myös saada aina vaan niin kuin myös jotain periaatteessa paperille, jotain niin kuin nauhalle, ja sitten sitä voi fiilistellä, että ei kannata ikuisesti vaan pantata kaikkea, koska sitten ei vaan tuu mitään, mutta sitten pitää olla rehellinen se asian suhteen kanssa, että levyyhtiön entinen pomo Ruuskan Pekka sanoi, että paskat pitää aina kirjoittaa pois alta. Että se on vaan totta, että jos sä vedät 9 tunnin päiviä, 10 tunnin päiviä studiolla, sanotaan maanantaista perjantaihin, niin ei se ole millään tavalla ns. Kirkossa kuulutettu, että yhtenäkään päivänä tulisi biisi, mutta silti sun pitää palata sinne ja ajatella, että aina varmasti saadaan jotain biisiä, mutta että se olisi niin kuin hyvä biisi, sille oikeasti hyvä biisi, niin se ei ole mitenkään kirkossa kuulutettu, mutta oppinut tässä prosessissa kanssa paljon, ja sitten kanssa oppinut paljon sitä, että kun on päässyt upeiden kirjoittajien kanssa kirjoittaa, että
eipä se hirveän erilaista ole, vaikka on kirjoittanut niin vaikka Finlandia-palkintoja voittaneiden henkilöiden kanssa, en muista Finlandia-palkintoja, mutta jotain tällaisia ihan oikeasti tunnustettuja, vaikka biisien kirjoittajia on ollut mukana ja näin, niin Suomen ihan parhaita monikertaisia Emma-voittajia ja tällaisia on niin mukana kirjoittaa biisiä. Sama homma se on aina heilläkin, että aloitetaan tyhjästä ja luultavasti todetaan, että ihan paskaa ja sitten niin mennään seuraavaan. Se on niin, vaatii toistoja ja vaatii sitä oikeasti rakkautta sitä musaa kohtaan, jos haluaa hyviä biisejä tehdä, koska se kyllä prosessi kestää ja että sillä pitää olla kärsivällinen. Eli tämä kuulostaa just siltä, että Ramses toinen näkee ihan selvästi sen, että parhaimmat tulokset saat sillä, kun palaat vaan sinne suolakaivokselle ja teet ja teet ja teet. Lopulta sieltä joku pamahtaa. Mä haluaisin vielä tästä niin kuin artistin elämästä yhden semmoisen, ehkä, en tiedä onko liian henkilökohtainen kysymys tai ei vastaa, miten haluat ennen kuin katsotaan vielä loppuun noita tulevaisuuden visioita. Niin mä haluaisin kysyä sitä niin kuin tasapainosta. Että miten sä tasapainotat ton niin kuin taiteellisen elämän ja sitten, niin kuin siis sehän on taiteellinen elämä sulle on niin kuin työ, mutta sitten myös niin kuin ihmissuhteet, kaverit, kaikki muut. Miten se tasapaino sieltä löytyy? No ihan vaan just sillä, että muistaa, että se on tärkeintä, ne sun kaverit ja sun kumppanis ja sun perheeset, ne on sulle, että sä oot niille aina se sama rami ja se on aika helvetin arvokasta. Että kaikki sellainen niinku ulkoinen haippi tai se menestys, niin se on nousevaa ja laskevaa ja se kestää aina hetken, että sille pitää vaan antaa arvostusta, mutta niin kuin mä voin sanoa, että mä voin paljon paremmin nyt, että kyllä mä uskon, että mä pystyn myös olemaan enemmän läsnä vaikka parisuhteessa, sanotaan näin, koska niin kuin voi paremmin vaan sen takia, mutta ihan samalla tavalla mullakin on välillä hirveä stressiä sitten hommat ei ole aina niin onnellisia ja sitten taas välillä, kun hommat menee hyvin, niin sitten ei tarvitsekaan vääntää parhaiden kavereiden tai kumppanin kanssa, että näinhän se, niin mä ajattelen, että se menee kaikissa maailmassa, mutta kyllä se niin kuin on vaan tosi tärkeää antaa sen olla nousematta päähän hirveästi sen homman, että muistaa sen, että ketkä oli sun kavereet silloinkin, kun sä olit aina ihan persaukina ja soitit sun äitille kuun lopussa, että voit sä lainaa fyrkkaa, että maksan kuun alusta takaisin, niin tiedät sä, että maksan. Niin just näitäkin on. Hänellä on paljon ollut, tiedät sä, ymmärrystä tämän suhteen, niin kannattaa muistaa se, että jotkut on aina ollut sun ystäviä ja ne pitää sua edelleen samana tyyppinä, niin ja että sitten kans, että kyllä sitä niinku, siihen niinku silloin, vaikka me kutsutaan sitä villieläinkesäksi, sitä ensimmäistä kesää, kun päästiin keikoille, niin paljon tuli sellaisia ihmisiä niinku silloin, jotka olisivat, että hei, nyt tehdään yhteistyötä ja näin, ja nyt kun ei ole vähän aikaa niin paljon biisejä tullut, niin eipä niitä yhteistyöpyyntöjäkään tule, että siksi mä ajattelen sen näin, että ainoa mihin sä voit vaikuttaa, että sä teet niinku sen oma hommas hyvin, ja muista tykkää siitä, että ei kannata tehdä mitään silleen niin kuin hampait kiristellen, että se on ihan se ykkösjuttu, ja ei myöskään hyvää musaa tuu silloin, kun sä oot vaan, että mä oon ihan huonoja, että en mä osaa tätä, enkä mä tykkää tästä edes, niin et sä silloin hyvää biisiä tuu ikinä tekemään, mutta ehkä sellainen yleinen ajatus vaan siitä, että semmoinen haippi ja semmoinen menestys, se on niinku, se menee aaltoliikkeissä ja sitä tapahtuu. Ja että mä oon saanut tältä elämältä ja tältä musa-alalta jo niin paljon enemmän kuin mä olisin voinut kuvitellakaan. Että mä oon esiintynyt kaikista isoimmilla Suomen festareilla ja tavannut aivan niin kuin upeita artisteja ja päässyt kättelemään ja ole silleen jakaa kokemuksia ja istumaan Emma Gaalan niin kuin näissä pöydissä ja saanut jopa ehdokkuuden. Ja tälleen, en mä tällaisista osannut haaveillakaan, niin ehkä vaan ajattelen, että tietyllä tavalla, mä en nyt yritä mitään laupiasta tehdä itsestäni, mutta silleen, siinä mielessä, että niin paljon tämä on jo mulle antanut, että mun on niin kuin silleen aika yritän ottaa silleen aika rennosti sen ajatuksen siitä, että ehkä tämä saattaa vielä antaa vaikka jos mitä. Tai sitten jos se ei, niin on tämä ollut ihan upeatakin aikaa tähän asti. Kyllähän toi on ihan uskomaton kuva. Tossa tulee taas toi sun nöyryys läpi selvästi. Ihan mahtava. Sitten mä halusin tähän vielä kuitenkin käydä tolleen niin semmosia tulevaisuuden visioita ja muita läpi, että jos mennään niin ihan vaikka, mennään ensin niin nopeasti lyhyen aikavälin tavoitteet, vaikka mitä on tälle loppuvuodelle tavoitteita, mitä seuraavat ensi vuoden ekat 6 kuukautta. Onko jotain prokkista, onko jotain Kyllä meillä on nyt koko tämä meidän vuosi
on ollut sellainen, että me ollaan oltu studiossa ja kehitelty NS sellaista uutta musaa Santun kanssa, ja se on ihan niin kuin päivittäistä, että onneksi nyt päästään tänne Maltalle ottaa vähän hengähdystaukoa, koska sitäkin tarvii, mutta kyllä niin kuin haluaa julkaista lisää musaa, mutta ei halua julkaista vaan jotain musaa, vaan haluaa silleen, että pystyy seisoo sen biisin takana. Niin kuin mä sanoin, että ehkä mua ei niin kuin, ehkä enää tuollaisen niin kuin mieltä raastavaan tosi TV:seen kyllä saa, mutta kyllä mua kiinnostaa esimerkiksi jos sattuu olemaan jotain musaan liittyviä TV-juttujakin, niin miksei. Mm-hmm. Mä kuulen kaikki työtarjoukset aina tosi mielelläni ja se. Graham työtarjouksia. Niin. Ja sitten totta kai toivoo että sen verran saa keikkaa tehtyä, että saa voita leivällä ja pystyy maksaa yöllit ja muut. Ja sitten niin te ette tiedä täällä Maltalla tollasista mitään. Ei, kyllähän täällä verottaja myös toimii, että ei siitä. Mutta ei puhuta siitä sen enempää. Lyhyen aikavälin tavoitteet oli aika selviä, että hei, että jos jollain on joku musiikkityylinen ohjelma tai muuta, niin siinä on äijä, kenen kannattaa ottaa yhteyttä. Mä uskon, että mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan niin näyttää, että mä oikeasti on hyvä. Tai sille, että musta tuntuu välillä, että Ramsesta, niin kuin tällainen yhden ison biisin tehnyt, niin monet voi ajatella, että mä oon vähän niin kuin joku vitsi, joka niin kuin vaan, tiedätkö, näin, niin mä haluaisin, kyllä mulla on niin kuin suuri ja valtava halu näyttää silleen, että täällä on muutakin, tiedätkö, että mä pystyn laulamaan, laulanut mun koko ikäni, ja vaikka nyt on vähän tällainen röökin kähentämä ääni, niin niinhän se oli Johnny Cashilläkin. Juuri näin. Ei, mutta siis silleen, että oikeasti monella eri tasolla, niin kuin uusia julkaisuiden ja biisien kanssa, mutta myös niin kuin vaikka tuollaisissa jossain ohjelmissa, niin mä haluan päästä vaan se on mulle niin kuin suuri kunnia näyttää että mihin mun kynnet riittää. No sitten voitaisiin mennä vähän ennen kuin meillä aika loppuu, niin mennään vähän noihin pitkän aikavälin tavoitteisiin sitten. Jos silleen osaat kertoa, että missä näkisit itse 5-10 vuoden kuluttua, ja mikä olisi se juttu, mitä sä toivoisit, että olisit vaikka saavuttanut siihen mennessä? No mä ehkä sanon vähän saman kuin mä sanoin niin kuin jo silloin kuuluisena villieläinvuotena, että kyllä mulla ei ole ikinä ollut sellaista ajatusta, että mun tarvitsisi olla oikeasti niin kuin jotenkin Suomen isoin. Niin kuin mä niin kuin selkeästi, täällä on tosi kunnianhimoisia äijiä niin kuin Suomen musaskenessäkin, ja se on ihan tosi ok. Mä en niin kuin, että haluaa oikeasti olla Suomen suurin artisti, ja se on niin kuin täysin ok mulle. Eihän mua niin kuin, en mä tietenkään pahakseni, jos mä satun olemaan sellainen, mutta niin kuin, että niin kuin mä sanoin, että on niin kuin hirveästi mulle jo antanut, niin periaatteessa se, mikä olisi mun suurin ehkä unelma, että tämä niin kuin, mä löytäisin sen oman paikan ja ne omat fanit täältä niin kuin Suomesta, jotka fanittaisi myös Ramseksen musaa silleen, muuten kuin ehkä villieläimen kannalta. Saataisiin julkaistua biisejä, saataisiin tehtyä kaikkea sellaista, mikä niin kuin tiedätkö, edesauttaa siihen, että saa sitä fanikantaa. Ja kyllä mä toivon, se oli mun elämäni eeppisin työkesä, kun päästiin vetää niin kuin kaikki Suomen festarit, niin melkein kaikki, nyt ihan kaikki, mutta melkein kaikki niin kuin isot päästiin. Ja kyllä mä toivon, että se ainakin vähintään semmoisen pääsee vielä uudestaan kokemaan. Ja niin kuin, se vaatii kovaa hommia ja se vaatii niin kuin uusia biisejä, mutta niin kuin ehkä semmoinen, että löytää semmoisen niin kuin stabiilin, tiedätkö, paikan siellä musaskenessä ja niin kuin tehtyä niin, kun pääsee siitä tietyllä tavalla yhden hitin leimasta jotenkin pois, vaikka en mä niinku, kyllä mä tuun villieläimen aina viimeisenä biisinä keikalla esittää, ei siinä sen kummempaa, ja että se on mulle samalla lahja, mutta samalla semmoinen suuri tiedätkö, ei mä nyt ehkä vitsaukseksi halua sanoa, mutta ymmärrät ehkä mitä tarkoitan, että silleen, että odotukset tulee aina ole siihen villieläimeen liitännäisiä jotenkin, niin jotenkin, että sais tehtyä 5 vuodessa sellaisen, niin kuin löydettyä semmoisen jalansijan tuossa Suomen musaskenessä, että se olisi edelleen keikkoja, olisi tullut lisää musaa, tehnyt kaikkea niin kuin, ja päässyt taas kokeen näitä juttuja ja kiertelemään Suomea. Ja joo, siis se villieläinhän on jo omalla tavallaan semmoinen perintö, mitä sä oot meille suomalaisille jättänyt. Ja varmasti tulee olemaan muistissa pitkän aikaa ihmisillä. Mutta ennen kuin mä lähden tarkemmaksi siihen, niin mä halusin kysellä vähän, niin kuin, onko sulla jotain semmoista jotain tosi uutta juttua, mistä saattaa kohta tulla enemmän tietoa, jotain tämmöistä, onko
Onko homma käynnissä Meillä johonkin on, mä suuntaan? voin sen verran, mä en nyt vielä voi suoraan paljastaa, koska mä en tiedä milloin tämä tulee ulos. Mutta on ollut keskusteluja erinäisten tällaisten nimenomaan TV-ohjelmien kanssa, jotka liittyy sanotaan musiikkiin, koska mä kaikissa mediatilaisuuksissa myös tuossa Petoisissa sanoin, että ehkä seuraava TV-ohjelma olisi semmoinen, mikä voisi liittyä musiikkiin. Niin sen verran voin sanoa, että jotain keskusteluita on ja toivottavasti ne keskustelut päättyy onnellisesti. Sehän kuulostaa aivan mahtavalta. Kaikki kuulijat kuitenkin tietää, että tästä tulee sitten enemmän kuin se aika näyttää. Mä haluaisin sitten vielä vähän niin kuin tähän niin kuin tulevaisuuden visioissa olla vielä vähän messissä, että onko esimerkiksi jotain semmoista artistia, ryhmää, ihmisiä, näyttelijöitä, ihan mitä vaan, joiden kanssa ehdottomasti haluaisit tehdä jotain yhteistyötä? No jos Abel lähtee, niin kyllä mä voin The Weekndin kanssa tehdä biisiä. Ei, mutta siis näitä on niin paljon. Suomessa on niin paljon upeita tekijöitä. No J. Karjalainen mainittu. Joo, no miksei, se olisi kyllä. Se olisi, sanon suoraan, että jos J. Karjalainen tulisi johonkin mun biisiin laulaa kertsin, niin kyllä se olisi semmoinen, että pitäisi vähän nipistää itseensä. Niitä on, mä oon tosi vaikea, koska se on niin laaja toi puuli, mistä lähtee, mutta no joo, sanotaan nyt vaikka se J. Karjalainen, se on ollut semmoinen artisti, joka on muuten ehkä noiden vanhempien jo edesmenneiden Juise Leskisen ja Levi and the Livingsin kanssa ollut semmoinen Suomen musiikissa semmoinen yksi suuri vaikuttava tekijä, jossa se makee ja sitten ehkä kun pääsi tekemään JVGn kanssa biisin, se olisi ollut ehkä toinen sellainen, joka tulee mieleen. Mä en ole ehkä niin suuri JVG-fani ollut ikinä, mutta sitten mä oon jotenkin ollut aina heidän niin kuin, se jutun fani tosi paljon. Tai silleen, että se miten ne on vaan muuttanut koko homman silleen, niin kuin, ja luonut tuollaisen oikeastaan ihan oman jutun, plus oikeasti ihan mielettömän eeppisiä biisejä. Ja sitten just kun miettii näitä kertsejä, joissa on aina kukapa muu kuin Teemu Brunilla laulamassa niitä. Niin just tällaiset asiat on niinku sellaisia, että se on jo semmoinen tietyllä tavalla täyttynyt. Mutta joo, otetaanko nyt, mainitsin ton, niin joo, voin. The Weeknd ja J. Karjalainen. Siitä lähdetään. Siinä on aika kova remmi. Sehän olisi 3 artistin kimppa. Ramses toinen, J. Karjalainen ja Weeknd. Kaikki samalla biisillä. Shoutout tälle, että koputetaan puuta, että tämä pääsisi tapahtumaan. Joo. Sitten vielä vähän ennen kuin mä kysyn tuosta perinnöstä, mistä sä aiemminkin sanoit, niin onko harkinnut mitään, että saattaisit ehkä näkevästi tekemään jotain radikaaleja liikkeitä elämässäsi? Sä sanoit, että haluat julkaista vielä musaa, haluat olla telkkarissa, messissä, mielellään niin kuin musiikkiin liittyvissä ohjelmissa, mutta onko miettinyt jotain muutakin, että haluaisitko vaikka olla maalari? Joo, pitää kasvattaa sitä silleen, tiedät, sitä artistin narsismia jotenkin silleen, että sit mä taas ajattelen, että niinku, mä oon ollut kuvataiteellisesti aina ihan paska, mutta sit mä voin tiedä, että niinku, sitten kun mä vaan onnistun, niin sit mä voin olla silleen, että ostakaa 2 000 toi mun taulu tästä jotenkin. En mä tiedä, oikeesti jos vakavissaan puhutaan, niin kyllä niinku aina on ehkä ollut, niinku musa on ollut se mun niinku päätaiteen niinku, ala. Mä kävin aikanaan Kallion ilmaisutaidon lukion, että kyllä jos joku on silleen, että haluaisitko Ramses näytellä niin vaikka jossain elokuvassa, niin itse kyllä se voisi olla ihan mielenkiintoista koklaa, että miten se lähtisi tai näin, mutta en mä ehkä sanota, että en mä ehkä haihattele tonne mitään toiveita tai sellaisia, että enemmän se on sellainen, että katsotaan mihin elämä vie ja että niin kuin mä sanon, mä aina kuuntelen työtarjoukset tosi mielelläni ja en sano niin kuin on oppinut siihen, että semmoinen niin kuin silkka ei on aina vähän vaarallinen. Kannattaa mieluummin niin kuin pitää korvat höröllä ja silleen niin kuin sitten, jos joku tuntuu siltä, että on kivaa, niin lähtee duunaa sitä. Ja sitten jos joku tuntuu, että ei nyt yhtään mua, niin sitten miettii vielä sen kerran, että voisinko mä oppia ehkä tästä jotain. Niin kuin esimerkiksi tämä Petolisten kanssa oli, että ei se tuntunut yhtään multa, mutta mä koin, että mä pystyin ehkä oppimaan tästä jotain. Niin siksi mä siihen lopulta lähdin. Ja sitten että ei sinänsä ole mitään, että haluaisin ottaa uuden aluevaltauksen ja alkaa elokuvan näyttelijäksi. Tollaista ei ole, mutta sitten silleen, että en mä myöskään semmoista ihan suoraa eitä sanonut tollaselle. Että niin voisi se olla mielenkiintoista testaa.
Mutta kyllä se musa on se, mihin mä niinku oikeasti pääpanoksen laitan tässä näin. Eli tähän väliin sanotaan, että Herätys J. Karjalainen ja Weekend, myös kaikki elokuvatuotteet. Selin Mäkelä Production. Täällä olisi Ramses toinen valmiina lähteen. Mä voin tehdä se Eminem-tyylisen 8 Milein vähän. Tiedät, sen näytellä itseäni siitä jossain silleen. No sehän olisi juurikin semmoinen tosi tommonen hyvä nöyrälle miehelle semmoinen pieni, ei ollenkaan egotistinen taistelu. Että se voisi olla todella mielenkiintoinen keissi. Ei vaan, joo, mutta miksei oikeasti, ja niin kuin, kun oikeasti sitä ei oikein tiedä, mihin tämä elämä sua vie, niin aika sille avoimin silmin sitä yrittää olla, eikä sitä niin kuin tiedä kauan artistiura kestää, että onko mä kiinteistö välittäjä 10 vuoden päästä, ja helvetin onnellinen silloin, se voi olla mahdollista. Se on täysin mahdollista, sä oot kuitenkin kova puhuttaja, niin kyllä mä näkisin automyyjän kanssa selvästi, että kyllä menisi kauppaan. Mä haluan vielä tuosta, ennen kuin meillä loppuu tuo aika, niin aiemmin sanottiin, että tällä hetkellähän kyllähän se sun tämän hetken perintö meille kansalaisille vähän on se villieläin. Kyllä. Mutta onko jotain muuta vaikutusta esimerkiksi, mitä sä haluaisit, että susta muistettaisiin niin kuin kaiken tämän työn jälkeen? Oho, onpa kyllä vaikea. Tarkoituksella jätin tämmöisen viimeiseen kyssäriin tämmöisen todella vaikean paikan. No ehkä mä just sanon sen vähän niin kuin saman kuin mitä mä sanoin edellisessä vaihtoehdossa. Olisi kiva, että sit muistettaisiin jotenkin Ramses toinen artistina, joka teki musaa. Mm-hmm. Ehkä ettei pelkkää sitä villieläintä muistettaisiin, vaikka niin kuin, että totta kai se tulee ihan varmasti olemaan mun isoin biisi varmasti aina ja näin, niin ehkä jotenkin sellainen, että se olisi niin kuin semmoinen laajempi sellainen niin kuin kokonaisuutena musiikissa ajateltaisiin, että se olisi niin kuin silleen, että artisti-esiintyjä ei pelkästään se villieläin, vaan ei, niin, mukana paljon kaikessa messissä. Kyllä, ja että siellä olisi niinku just silleen, että olisi silleen, että kun joku on silleen, että oliko tämä yhden hitin ihme, niin joku se, että hei, että sun pitää kuunnella sen muita biisejä, että sillä on aika hyviä biisejä muitkin. Niin tällaista mä ehkä, niinku, tällainen olisi se ehkä semmoinen perintö, mitä mä toivoisin, joskin en mä tiedä ikinä, että tuleeko toi tapahtuu vai ei, mutta silleen, että sen eteen tehdään tuottaja Santun kanssa kovaa hommia ainakin, että saadaan uusia biisejä ja ennen kaikkea just semmoisia biisejä, että ei se, että sen takana voi niinku seistä itse. Se on ehkä se kuitenkin tärkein, että hommat alkaa maistua aika nopeasti puulta, jos susta tuntuu, että nyt joku muu kontrolloi tätä hommaa, kun minä itse, tiedätkö, että nyt mä en enää laulakaan sellaista musaa, mitä mä itse haluan, niin sitten tiedät sä, sen jälkeen se alkaa maistua aika pahalta. No niin, meillä alkaa toi aika loppuun, niin mä haluan tähän loppuun vielä sanoa pari sanaa äijästä. Eli meillä on ollut täällä tänään ihan uskomaton äijä. Listaan tästä muutaman. Eli meillä on artisti, esiintyjä, näyttelijä, todella nöyrä mies, kova grindaan, osaa käydä suolakaivoksella, tykkää urheilusta, on iso fani. Mitä mä voin muuta tähän sanoa, kuin että iso kiitos Rami Shigeben, Ramses toinen. Mahtavaa, että pääsit tänne. Hei, kiitos kun pyysitte. Tämä oli iso kunnia. No niin, tuohon laitetaan poikki sitten ja katsotaan myöhemmin äijät. Ramses toinen, Rami Shigeben, J. Karjalainen Weekend, kaikki ohjaajat, kaikki, laittakaa nimi mieleen. Siellä ollaan valmis ja on aika uskomaton äijä. Hei, kiitoksia.